Eletäänkö nykyään punavihreässä ajan hengessä? Siitä keskustellaan tässä puheenaiheen jaksossa. Ja vieraana meillä on kirjailija ja juristi Jarkko Tontti ja Pekka Sauri. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Kiitos. Mahtavaa olla täällä. Mun nimi on Rami Kurma ja tämä jakso löytyy sekä YouTubesta että Spotifysta. Jarkko, sinulta hiljattain oli tullut kirja tarkoituksista ja keinoista, kyllä, joka pikkasen sivuoi tätä teemaa. Niin haluatko sinä vähän avata, että mistä tuossa kirjassa on kyse? No otsikkohan jo sen kertoo, tarkoituksista ja keinoista. Meillä on hyvä suomalainen sananlasku, mikä tietysti ulkomailta lainattu, mutta kuitenkin, että tarkoitus pyhittää keinot ja sitä vastaan. Useimminhan se on, että se on huono ajatus, että tarkoitus ei pyhitä keinoja. Ja tämän kirjan teema on nyt olla aikalaisanalyysiä, se on esseistiikkaa, se on politiikkaa, kirjallisuutta, filosofiaa. Ja yritän tarkastella maailmaa siitä kulmasta, että meillä voi olla hyviä tavoitteita, vaikka nyt politiikassa ja yhteiskunnassa yleensä, mutta keinot on se, mihin moni kaunis vaikkapa yhteiskunnan liikehdintä kaatuu. Ja tästä vinkkelistä nyt katson sitten vaikka tätä punavihreyttäkin, jota täällä ehkä sitten Pekka edustaa. Niinkö? Mutta tosiaan, miten sitten tämä kirja vielä liittyy tähän punavihreyteen? Voisiko sitä avaa vähän enemmän? No mähän olen eheytynyt entinen vihreä, siis ollut mukana ja myös ollut kansalaisjärjestöissä, paitsi sitten Vihreän liiton toiminnassa mukana ja eduskuntaryhmän työntekijänä, niin myös kansalaisjärjestöissä. Ja joskaan nyt ehkä en ihan punavihreä ole ollut, mä olen ollut sinivihreä. Että Vihreän liiton historiassa, minkä Pekka tietysti hyvin tietää, on ollut kuitenkin semmoinen vaihe, että se syntyi osittain, kun Suomesta viimeksi katosi liberaalidemokraattinen eduskuntapuolue ja sitten osa tämän puolueen toimijoista siirtyy vihreisiin. Ja mä olin ehkä osa sitä nyttemmin kadonnutta osaa vihreydestä, kun nyt on ihan selkeästi mun mielestä se tilanne, että vihreät on vasemmistopuolue ja kilpailee ennen kaikkea vasemmistoliiton kanssa äänestäjistä. Ja siinä mielessä mä sanoisin, että ehkä vähän jo äänestäjän kuluttajansuojan kannalta kyseenalaista, että ehkä moni vielä muistaa tämän ajan, jolloin vihreät oli liberaalidemokraattinen puolue, mikä Suomesta puuttuu vähän sitä korvaamassa ja äänestää ikään kuin vanhoilta pohjilta sitä. Eikä ehkä huomannut, että uusi vihreiden poliitikoiden sukupolvi on selkeästi vasemmistolaisia. Ja esimerkiksi selkeästi vasemmalla mun mielestä kuin demarit, mikä olisi ennen ollut täysin mahdoton kuvitelmakin. Ja vihreitä vasemmistolaiset pilkkasivat kokoomuksen puisto-osastoksi ja muuta tällaista. Ja näitä vitsejä ei enää kuule. Niin, tässä kirjassa tai kirjan takakannessa sä kirjoitat, että heimoistunut identiteettipolitiikka, woke-aktivismi ja jyrkkä kansallismielisyys uhkaavat liberaalia demokratiaa. Totta, mä olen poliittisesti sitoutumaton, en tiedä mitä puoluetta ihmisestä puhumattakaan aion äänestää tulevissa vaaleissa. Puolueet, viekoitelkaa minut. Enkä löydä Suomesta itselleni niin kuin kotoisaa poliittista liikettä ehkä. Et kun nyt ehkä se on tosiaan se, että kun Suomessa ei ole liberaalidemokraattista puoluetta, toisin kuin monissa muissa maissa. Ja mun kritiikin kärki tuossa kirjassa on niin sanotusti ääripäät. Eikä ehkä se niin sanotusti, vaan ihan oikeasti ne ääripäät. Eli toisaalta ne punavihreät, jotka on nyt uudelleen ryhmittäytynyt nykytilanteessa tämän identiteettipolitiikan ja woke-aktivismin alle, siis nuorempi polvi. Ja sitten toisaalta niin kuin kansallismielinen jyrkkä oikeistolaisuus. Ja se, mikä tässä kirjassa myös kehittelen, on se, että näissä on niin kuin hämmästyttäviä yhdenmukaisuuksia näissä näennäisissä ääripäissä. Että poliittiset ideologiat ei ole millään janalla, vaan on hevosen kenkä. Ne ääripäät tulevat lähelle toisiaan sitten lopulta. Ja se on ehkä se tuon kirjan toinen kantava teema tämän tarkoituksien ja keinojen pohdinnan lisäksi. No miten Pekka, mistä vinkkelistä sä katot nyt tätä nykymaailmaa ja voisitko sä sanoa, että tällä hetkellä eletään jonkinnäköisessä punavihreässä ajanhengessä? Tai onko tämä ajanhenki punavihreä? No meillä on käsittääkseni punavihreä hallitus maassa ollut tässä viimeiset vuodet. Niin se on kai niin kuin, voidaan sanoa, että niin kuin eletään punavihreän vallan alla. Tietenkin. Että sen ihmeellisempää ikään kuin on. Totta kai voidaan sitten katsoa, että menee jotenkin niin kuin syvemmälle niin kuin kulttuurisiin ilmiöihin tai jotain. Mikä on taas toinen asia. Mutta en nyt malta olla nyt, kun ikään kuin syötit suoraan tästä, Lapaan. Että Suomesta, no näin, niin tästä, että Suomesta puuttuu niin kuin liberaalidemokraattinen puolue. Eduskuntapuolue. Eduskuntapuolue, niin.
No joo, siis melkein voi sanoa, että muutenkin. Mutta hassua kyllä mä kirjoitin keskustan pään kannattaja Suomen maahan viime viikonvaihteessa kolumnin tai blogin, niin kuin kuuluu sanoa, jonka nimi oli, että missä on liberaalidemokraattinen puolue. No niin, samaa mieltä. Ja ilahtuneena seurasin, kun se oli herättänyt keskustelua tietysti nimenomaan niin kuin keskustalaisten aktiivien tai ex-aktiivien keskuudessa, mutta juuri näin. Ja mua hämmästyi tätä suuresti, sillä no, kun kunnallisvaalin alla ainakin tehtiin näitä niin kuin vaalikoneita, joista sitten analysoin näitä nelikenttiä, missä on siis oikeisto, vasemmisto ja liberaali, konservatiivi, tai mihin suuntaan nyt menee. Ja no, mä olin kunnallisvaalissa ehdokkaana, mä tein vaalikoneen ja löysin itseni siitä niin kuin liberaaliakselin täältä niin kuin no läheltä sitten niin kuin maksimia, joka niin kuin alapää, vaikka niin kuin se on niin kuin se maksimi. Ja täysin keskellä sitä oikeisto, vasemmisto, janaa. Mutta mä huomasin, että mä olin aika niin kuin yksistäni siellä. Ja tämä oli sen muitakin tietysti yksittäisiä niin kuin vastaajia ollut. Mutta todellakin, niin kuin Jarkko sanoi, niin esimerkiksi vihreiden kärkinimet hän oli, tai silloiset kärkinimet oli just siellä niin kuin vasemmassa alanurkassa, missä oli vasemmistoliittokin. Ja no, en mä tiedä, kannattaa sitä ruveta niin kuin setvimään Vihreän liitto RP:n asioita. Siellä. Kyllä nimenomaan kannattaa. Ai, meillä on täällä entinen vihreä minä ja sitten nykyinen yhä vain vihreä Pekka. No, okay, mun tulkinta on se, ja ole eri mieltä, jos haluat, että ikään kuin sun puolueessa sitä sä oot ollut perustamassa ja aluksi kaitsemassa. Se on vähän niin kuin kaapattu. Sitä tehtiin paljon vasemmistolaisempi kuin se ehkä alun perin halusi, vaikka sinunkin siellä puheenjohtajana ollessa se on ollut. Kyllä, on, onko näin? Kyllä, näin. Miten siis sä näin koet sen? Kun mun mielestä se on ihan massiivinen muutos. No, siis kuulijoille, jotka eivät ehkä muista, niin mähän olin mukana siinä ryhmässä, joka perusti Vihreä liitto RP:n. Ja se prosessi lähti liikkeelle jo 1970-luvun lopulla. Ja vihreät vähitellen muodostui niin kuin hyvin, itse asiassa hyvin heterogeenistä niin kuin kansalaisaktiiveista. Ja Suomen vihreät oli muun muassa aika lailla ainutlaatuinen siinä, että meillä on erittäin voimakas niin kuin vammaisliike. Kalle Könkkölä ja hänen edustamansa niin kuin vammaisliike oli alusta alkaen voimakkaasti mukana. Ja Kallehan oli ensimmäinen, ja Ville Komsi ensimmäiset kansanedustajat. Voisiko sanoa, anteeksi keskeytä, mutta eikö niin tuon voida, jos nykytilannet miettii ja identiteettipolitiikkaa, kun ryhmittäydytään identiteettileireihin. Eikö se ollut vähän niin kuin sen ajan identiteettipolitiikkaa? Että okei, on ne oikeat poliittiset kysymykset, kuten vammaisten huomioon ottaminen monissa yhteiskunnan asioissa, mutta sitten, että se nostetaan ikään kuin identiteetiksi, että olen vammainen. No, mä en sillä tavalla kokenut sitä silloin, enkä osaa itse asiassa kokea sitä vieläkään, koska tämä vammaisten asemahan nousi vasta silloin ikään kuin poliittiseksi kysymykseksi, jota Kalle Könkkölä niin kuin erittäin vahvasti niin kuin onnistui nostamaan. Että mä en ole miettinyt niin kuin minkään identiteettipolitiikan näkökulmasta, koska mä pidän sitä niin kuin erittäin legitiiminä niin kuin poliittisena. Niin, totta kai, mutta se ehkä se, mitä mä analysoin tuossa kirjassa nykyhetkeä, on se, että sen sijaan, että poliittikot esittäisivät ratkaisuja asiakysymyksiin ja ongelmiin yhteiskunnassa, niin oleellista on ollut viime vuosina se, niin kuin kuka minä olen, mikä ryhmä on, minkä lipun alle ryhmittäydyn. Ja siinä mielessä, että vammaisista ei puhuta, että toi ja toi asia pitää korjata, vaan että minä olen nyt vammainen. Niin. Eikö se ole aika iso ero kulttuurisesti? No onhan siinä, mutta tämä on oikeastaan nyt vähän sivuraide siinä, mitä olin kertomassa, että vihreät ryhmittäytyvät ikään kuin, se oli aika niin kuin heterogeeninen tai kirjava sanotaan. Niin, ne oli myös niin kuin taistolaiset. No, Satu Hassi on ilmeisesti ainoa, kukaan osaa mainita niin kuin entisenä taistolaisena. Onhan niitä muitakin. Eikö siellä ole valtuustossa se yksi vanhempi nainen? Kati Juva. Kati Juva, joo. Mutta siis siellä Kalle Könkkölä äsken mainittu oli kokoomuksessa ollut aikaisemmin. Osmo Soininvaara ja Ville Komsi oli liberaaleista, jotka sitten katosivat niin kuin niihin aikoihin. Mähän ehkä kaikkein tyypillisin, koska mä olin ikään kuin epäpoliittinen hippi niin kuin siihen aikaan. Mä nyt olen vitsaillut, että kun en löytänyt niin kuin olemassa olevasta poliittisesta kentästä niin kuin itselleni puolueelta, niin sittenhän piti perustaa itse. No, se on hyvä ratkaisu. Ikään kuin just äsken sanoit Jarkko, että et löydä niin kuin olemassa olevasta poliittisesta kentästä, niin ehkä sun täytyy ryhtyä toimintaan.
Niin nyt on myös tämä liberaalipuolue, vai onko se nyt viralliselta nimeltään liberaalinen puolue? Mulla on joku muistikuva, että joku nimikiistä tässä liberaalipuolueessa myös. On paremmin tunnetuksen nimellä leikattavaa löytyy puolue. Niin. Niin nykyään on. Mutta onhan se massiivisella tavalla erottaa Suomen niin kuin useimmista niin kuin vakiintuneista eurooppalaisista demokratioista, jossa on ollut se ehkä 1800-luvulla syntynyt aatehistoriallinen kolmio, että on sosialismi, nationalismi ja liberalismi. Ja näiden eri muodot sitten niin kuin kilpailee ihmisten suosiosta ja sitten puoluepolitiikassa on suurin piirtein näihin ryhmittäydytty. Ja se, että Suomessa se liberalismi on ollut äärimmäisen heikkoa. Ja tosiaan katosi sitten joskus, oliko se 8-lukua, kun se katosi. Ja kyllä. Se kertoo mielestäni jotain tosi paljon suomalaista ikään kuin sitten syvemmin tämmöisen poliittisen keskustelun alta meidän kulttuurimme syvärakenteista ja mielenmaisemasta. Vielä tuosta Pekka, minua kiinnostaisi tietää liittyen tämän vihreän puolueen perustamiseen, että oliko silloin siinä jotain, tai kun sanoit, että se oli vähän tämmöinen heterogeeninen joukko, mutta oliko siinä silti jonkinnäköistä yhteistä talouslinjaa? Pystyykö sitä sanomaan? Ei. Siis varmaan se suurin yhteinen nimittäjä oli tämä niin kuin ympäristökysymys, joka oli varmasti se, joka, siis semmoinen kokoava sateenvarja siinä. Ja sen alla oli niin kuin sitten niin kuin monesta eri taustasta olevaa jengiä mukana. Ja vihreällä oli tämä mun mielestä varsin arrogantti slogani, että ei oikealla eikä vasemmalla vaan edellä. Mutta kun tätä hoettiin, niin se helposti, niin kuin, tai mun nähdäkseni se johti siihen, että ei tarvitse edes miettiä näitä niin kuin talouskysymyksiä. Et, totta kai oli esimerkiksi Osmo Soininvaara, joka oli vahvasti mukana kaiken aikaa, niin kuin Soininvaara on erittäin vahvasti niin kuin tämmöinen talousajattelija. Mutta sehän, ja jossain vaiheessa ehkä se oli niin kuin vallitsevakin tämä soinivarallainen talousajattelu, mutta siitä on kyllä aika paljon aikaa. Ja, ja mua nykyään ikään kuin tietenkin niin kuin vanhana jääränä, niin totta kai mua ärsyttää kovasti se, että niin kuin menopuolelle kyllä keksitään kaikenlaista hyvää, mutta sitten se tulopuoli on niin kuin kiusallinen, tai sillä tavalla, että sitä... Ja se on aina vasemmiston ratkaisuhan on se, että no sitten lisää veroja. Niin, tai otetaan velkaa. Niin, vielä pahempi. Näin juuri, näin. Ja täytyy vaan muistaa, kun muistan vaan sellaisen jonkun, anteeksi kun taas keskeytän, huonoja tapoja, niin, mutta eduskuntaryhmän kokouksen, missä minäkin lainsäädäntösihteerinä olin, ja sitten siinä vaan käytiin jonkinlaista huutokauppaa, että paljonko harmaan talouden vastaisen työn tehostamisella saataisiin vielä lisää tuloja. Ja se niin kuin ulos mitattiin moninkertaisesti, kun se on edes teoriassa mahdollista. Mutta todella niin tämmöisen hypoteettisen tuloja. Niin, tämmöinen hypoteettinen, että korruptiota vähennetään, siis kun Suomi on maailman vähiten korruptuneita maita ja muuta. Mutta se on niinku kiinnostavaa, että sä et, niinku, et kiistä sitä, mikä mun mielestä on ollut tosi iso niinku poliittinen muutos Suomessa, josta on aika vähän puhuttu. Että se, että kuitenkin vihreät osittain oli paikkaamassa sitä aukkoa, että ei ole liberaalin demokraattisen tradition jatkajaa ja se on kadonnut. Ja sitten niitähän on Suomessa muissakin puolueissa. On demareissakin joku liberaalia keskustassa ja kokoomuksen sisällähän on melkoinen kaiketin sisällissota melkein konservatiivit vastaan liberaalit. Niin. Että mä kun olen asunut paljon ulkomailla ja samaistun moniin tämmöisiin sekä niinku teoreettisesti että filosofisesti, että myös hyvin käytännöllistikin liberalismiin, niin mä koen jonkinlaista viihtymättömyyttä Suomessa, jossa edelleen monet niin kuin jakaa politiikan vain oikeistoja, vasemmistoja. Tämän tyyppisillä hyvin niin kuin rujoilla yksinkertaistuksilla, millä usein sumennetaan ja peitetään ne oleelliset erot. Ja se on erityisen huvittava sikäli, että jos katsoo Suomen poliittista kenttää, niin kuin kiihtyneessä äänilajassa niin kuin käydään keskustelun. Kysymys vaan kuitenkin siitä, että kaikkihan on sitä mieltä, että tämä niin kuin pohjoismainen hyvinvointiyhteiskuntamalli on hyvä ratkaisu. Ja sitten puhutaan ikään kuin tämmöistä nyansseista sen rahoittamisessa ja velkaantumisessa näissä. Ja näissä saadaan sitten ne aatteelliset erot aikaan. Vaikka mun nähdäkseni kyllä ne aika lailla niin kuin yhteinen näkemys siitä niin kuin yhteiskuntamallista sinänsä. Ja sitten nämä niin kuin, no nyt... Odottakaa vaan, niin kun nyt kun tämä velkaantuminen ja on noussut niin kun voimakkaasti esiin, etenkin nyt muutama päivä sitten, kun tämä valtionlainojen korot
pamahtaa niin kuin tänä vuonna, mikä se oli 2,6 miljardia. Niin nyt ikään kuin mikään, sikäli kun olen havainnut, niin mikään puolue ei pysty ikään kuin nyt enää niin kuin hämärtämään tätä kysymystä tai kiistämään tätä kysymystä. Ja nyt nähdään vaalikeskustelussa, että tulee erilaisia aikatauluja niin kuin tälle talouden tasapainottamiselle. Ja oikeisto on se, joka tasapainottaa nopeammin ja vasemmisto on se, joka tasapainottaa hitaammin. Voiko tuosta vetää sen johtopäätöksen, tai olisiko se jotenkin, tai miltä se kuulostaisi, että jos sanoisi, että Suomi kauttaaltaan sitten kansainvälisesti tarkasteltuna olisi aika vasemmistolainen maa, tai just kun sanoit, että käytännössä kaikki puolueet kannattaa sitä pohjoismaista hyvinvointimallia, niin onko tämä vasemmistolainen ajatus jollain tavalla? No se on vähän nyt, että mistä päin katselet sitä. Jos katsoo, siis tähän niin kuin pohjoismainen malli, ja totta kai niin kuin Suomella omat niin kuin historialliset prosessinsa, joihin tämä on johtanut, mutta tämä on ihan sama niin kuin pohjoismaista mallia kuin muissa pohjoismaissa, niin kuin muutettavat muutettuina. Mutta totta kai niin kuin jostain USAsta katsottuna, niin pohjoismaat on sosialistimaita, tietenkin. Niin, kyllä mä oon siis kuullut myös, että Suomessa kuitenkin on hyvin tyytymättömiä ja kiukkuisia melkeinpä talousliberaaleja oikeistolaisia, jotka on turhautuneita, kun ei käydä kriittistä keskustelua heidän mielestään. Siis siitä niin kuin isommista kysymyksistä hyvinvointivaltiosta. Että nytkin vaan mietitään, kuinka se pidetään muuttumattomana, vaikka rahat on lopussa. Ja olen siis kuullut, kuka se nyt oli. Jari Äänruut minulle niin kuin sanoi yhden esimerkin, että hänen mielestään vaikka yksi hyvinvointivaltion perusrakenne ja asumistuki on niin kuin todella epäonnistunut. Se on käytännössä massiivinen tulonsiirto vaan niin kuin vuokrayhtiöille, jotka suoraan nostaa vuokria sen mukaan, kun sitä asumistukea tulee. Että se on hänen mielestään siis yksi keino. Ja hän on niin kuin talousliberaali ja arvokonservatiivi, jos oikein ymmärrän Jarin ajattelua. Niin ja Ylen kolumnisti. Niin, ja Ylen kolumnisti, joo. Ja hän haluaisi ihan oikeasti tiettyjä hyvinvointi niin kuin rakenteisiin puuttua ihan myös niin kuin siitä lähtökohdasta, että yksilöllä pitäisi olla enemmän vastuuta ihmisestä. Mikä estää puuttumasta? Varmaankin juuri se, mitä sanoit, että tai ehkä sä sanoit, että meillä on nyt hallitus, joka on punavihreä, mutta sitten mä voisin sanoa, mutta tuossa kirjassakin tämän niin kuin päivänpolitiikan lisäksi pohdin myös ikään kulttuurin syvärakenteita. Et Suomessa on niin kollektivistinen ihmiskuva vallalla melkein kaikissa puolueissa. Ja sehän on se, mikä edustaa, niin kuin yhdistää sosialismia ja nationalismia tällainen aatehistoriallisena koulukuntina ja erottaa ne liberalismista. Että on kollektivistinen ihmiskuva. Ja liberaalisteilla ja liberaaleilla on, että yksilö on keskeinen. Ja sitten myös mennään niin kuin vastuu usein hyvinvoinnista, että painotetaan, kuinka paljon yksilö on itse vastuussa ja kuinka paljon sitten erilaisilla yhteisvastuuseen perustuvilla rakenteilla sitä tehdään. Ja mä sanoisin, että Suomen kaltaisessa maassa, jossa on sekä niin kuin oikeistolaista että vasemmistolaista kollektivismia tosi paljon, niin voitaisiin nyt edes vähän keskustella, että voisiko sitä yksilön vastuuta lisätä jonkin verran. Keskustelu syntyy yleensä siitä, että joku sanoo jotain. Niin, no en mä tiedä, mitä mieltä sä oot tuosta Jarin ehdotuksesta. Mä en ole siis sosiaalipolitiikan asiantuntija, niin koen niin ongelmalliseksi sanoa jotain tosi vahvaa siitä. Mutta sen mä kyllä huomaan, kun niin seuraan ulkomaista mediaa paljon, että siellä paljon rohkeammin voidaan pohdiskella asioita, mistä Suomessa tulee niin kuin pupu pöksyyn kaikilta, että kyseenalaistaako tuo pohjoismaisen hyvinvointivaltio. Pelataan leimautumista niin ikään kuin. Suomen kaltaisessa pikkumaassa se on tosi niukkaa keskustelu perusasioita. Mua on hämmästynyt tämä, niin kuin, siis just sama asia, minkä nostit esiin, tämä ikään kuin individualismi vastaan kollektivismi. Koska mä oon ajatellut, että hän on millään tavalla toisiaan poissulkevia. Käsittääkseni niin kuin vahva yhteisyys, yhteisöllisyys syntyy ikään kuin vahvoista yksilöistä, jotka keskustelevat keskenään ja neuvottelujen kautta pääsevät johonkin niin kuin sopimukseen. No toi on se liberalistinen ihmiskuva, mutta mun käsitys on kyllä se, että Suomessa, jos nyt taas puhutaan poliittisista puolueista, niin oikein mikään ei kannata tuota. Et meillä on sellaista vanhaa kollektivismia suomalaiskansallisuuden alle ryhmittäytymistä. Sitten meillä on vanhaa vasemmistolaisuutta, sosialistista yhteiskuntaluokan alle ryhmittäytymistä. Sitten meillä on uutta identiteettipolitiikkaa, sekä punavihreää että oikeistolaista, jossa ryhmittäydytään sitten esimerkiksi seksuaalisen suuntautumisen tai etnisyyden alle. Ominaisuuden alle. Niin, ja sitten, että sen sijaan, että olisi juuri toi, mitä sä sanot, niin oikeasti vaan, että
että nyt kun mä olen transihminen, niin sit mulla on tämmöisiä vaatimuksia. Ja jos sä oot eri mieltä, niin sä olet transfobinen. Tähän se pahimmillaan se keskustelu on. Eniten mä häiritsen se, että tämä tuntuu olevan jotenkin niin kuin tiedostamatonta. Että eihän kukaan sano tätä, vaan ikään kuin käyttäytyy näin. Mutta niin, ikään kuin se ei ole kirjoitettu mihinkään. No mä just kirjoitin sitä kirjan. Niin, mutta puolueet eivät ole kirjoittaneet sitä mihinkään. Niin, ei. Sen verran, mitä mä kyllä vihreiden lappuja kirjoittaa sen luin, niin kyllä siellä se nuorisopoliitikoiden identiteettipoliittinen niin kuin kiilusilmäisyys sieltä kyllä aika lailla nousee. Että sieltä niitä varsinkin Tampereen yliopistosta ja ehkä Helsingistäkin nousee näitä niin kuin etnisyyden ja seksuaalisuuden ja tällaisten niin kuin lippujen alle ryhmittäytymistä. Ja mun mielestä kyllä politiikassa ei kaivattaisi tämän tyyppistä niin kuin linnoittautumista johonkin identiteettiryhmiin, vaan pikemminkin, että yksilöt keskustelee, minkälaista politiikkaa ja yhteisten asioiden hoitoa me tarvitsemme. Niin, siis en voi olla eri mieltä, koska mähän on aina... silti äänestää vihreitä edes vaaleissa. Siis mun, jos on olemassa joku tämmöinen niin kuin filosofinen näkemys, jonka on kokenut omakseni pitkään, on tämä, no siis varmaan entisen vasemmistolaisen Jürgen Habermasin ikään kuin kommunikatiivinen rationaliteetti, ikään kuin parhaan argumentin periaate, että niin kuin asioista keskustellaan niin pitkään, kunnes heikommin perustellut näkemykset ikään kuin jäävät tiepuoleen, jolloin lopussa on konsensus parhaasta vaihtoehdosta. No, mutta... Kuulostaa joutunut, hyvältä. No juu, niin minustakin, mutta mä oon joutunut hiukan tinkimään tästä, koska siis kaikki viittaa siihen, että tämä on erinomainen ikään kuin ideaali, mutta on erittäin vaikea toteuttaa sitä käytännössä, koska niin kuin on näitä, sanoisiko niin kuin väliin tulevia muuttuja tai häiriötekijöitä tai aika loppuu tai kaikkea tätä, että hän ei koskaan ikään kuin päästä. Ja mä yritän edelleen pitää yllä tätä ikään kuin parhaan argumentin periaatetta, mutta kun katselee ympärilleen, niin aika harvoin näkee sen toteutua. Mutta eihän se, mä kannatan sitä todella vahvasti myös ja Habermaskin ei ehkä nyt ole ihan niin vasemmistolainen niin kuin hän oli 60-luvulla. Ja vaikka olisikin, niin ei se ole mikään niin kuin argumentti häntä vastaan, vaan katsotaan, mitä hän on mieltä asioista. Ja se on ihan hieno periaate, että parhaan argumentin pitäisi voittaa. Mutta, ja se, että se ei toteudu käytännössä tai että se on hemmetin vaikeaa, niin eihän se ei ole niin kuin syy olla tavoittelematta sitä, koska sitten voidaan aina päästä lähemmäs ja vielä lähemmäs sitä. No näin mä oon ajatellut. Ja, mutta valitettavasti täytyy sanoa, mulla on hyvin selkeä muistikuva, että aikanaan kun olin vihreissä ja säkin siellä kaiken maailman sisäisissä keskusteluissa – sitä puolustit, niin sitten sieltä nousi, taisi olla Outi Alanko-Kahiluoto, yliopistotaustainen, hyvin punavihreä poliitikko, teki nousua suoraan ja haastoi suoraan tämmöisen niin kuin saurilaisen kyllä keskustelun mallin sellaisesta niin kuin tiukasta punavihreästä niin kuin kulmasta. Ja jos filosofiaan mennään, niin hänhän on tällaisen niin ranskalaislähtöisen jälkistrukturalismin edustaja, jossa oleellista oli niin kuin eron politiikka. Tehdään eroa ja just niin kuin ei edes etsitä mitään niin kuin konsensusta, vaan oleellista on ryhmittäytyä taas niin kuin erojen mukaan hyviksi ja pahiksiin. Ja niin siinä vaan sitten kävi, että Outista tuli kansanedustaja ja oli ehkä muuttamassa sitä vihreitä selkeästi vasemmisten puolueeksi. Ja se sitten parhaita argumentteja ei siinä sitten enää kuunnella, kun oleellista on niin kuin päästä kertomaan, että noi on pahiksia ja väärässä ja me ollaan hyviksiä ja oikeassa. Niin onko tämmöinen tämä hyviksi ja pahiksi, että onko tämä nyt tämmöinen leikillinen kielikuva vai kuinka paljon se sitten heijastaa sitä, miten ihmiset ajattelee? No mä yritän tuossa kirjassakin vähän pohdita, että sehän on meille ehkä hyvinkin semmoinen niin kuin lajityypillinen ominaisuus toki, jota vastaan me voidaan niin kuin järjellä kamppailla. Että ihminen hakee ja internet on siihen tarjonnut kauhistuttavat mahdollisuudet löytää omia ennakkoluuloja, mielipiteitä tukevaa informaatiota netistä. Ja se, että myöntäisi itselleen, olen ollut väärässä, muutan mieleni, kun tuolla perustelee niin hyvin, niin on äärimmäisen harvinaista ja vaikeaa. Ei se mahdotonta ole. Ja se hyvin mun kokemuksen mukaan se ei ikinä tapahdu debateissa ja keskusteluissa, niin kuin vaikka tällaisissa tilanteissa, vaan se tapahtuu jälkeenpäin. Kun keskustelen jostain ja kuuntelen ja vaikka kiistäisinkin eri mieltä olevan perustelut, voi mennä, menen kotiin, nukun yön yli, nukun toisen yön yli. Menee puoli vuotta ja voin ehkä unohtaa sen keskustelun, mutta hiljakseen muuta mieltäni. Ja tämä on se niin kuin ase ehkä sitä niin kuin vahvistusharhaa ja monia tämmöisiä psykologisia lajityypillisiä ominaisuuksia, mitkä estää semmoista järkevää keskustelua ja mielipiteen muodostusta. Tämä liittyy myös
Itse asiassa varmaan ihan sama mekanismi on se, että aika paljon näkee sellaista, olen nähnyt vuosikymmenten varrella sitäkin, että helposti voidaan kritisoida voimakkaasti tai voimakkaan sanakääntein ikään kuin toista tai toisin kannan edustajaa, no politiikassa erityisesti nimellä. Mutta jos se kohdistuu itseen, niin loukkaannutaan verisesti, vaikka se on ihan sama asia, niin kuin, koska siihen liittyy vahva usko siihen, että kun minä olen niin kuin paremmalla asialla kuin tuo toinen, niin se ikään kuin antaa mulle niin kuin vapaan kortin niin kuin tehdä tätä. Ja muista on aivan käsittämätöntä, kun ehkä tämä liittyy tähän niin kuin psykologin taustaan. Eikö sä kirjoittanut kirjankin politiikan psykologiasta? Kyllä, 20 joo. Vuotta sitten kyllä. Noniin. Itse asiassa mä plarasin sitä yksi päivä ja esimerkit oli vanhentuneita, mutta muuten sillä on aika hyviä pointteja. Niin. Yksi, mikä tulee mieleen tästä parhaan argumentin, tai siitä ajatuksesta, että keskustelulla löydettäisiin aina se paras argumentti, niin sitten taas voi kysyä, että onko se kaikissa tilanteissa ylipäänsä mahdollista, jos ajattelee siitä vinkkelistä, että ihmisillä kuitenkin on erilaiset arvomaailmat. Että voi olla tilanteita, jossa kaikki on samoista faktoista ihan, että ihmiset on yhtä mieltä siitä, että mitkä on faktoja. Ja ihmiset voi olla jopa yhtä mieltä siitä, että mitkä niin kuin on perusteluita. Mutta siitä huolimatta, koska on erilaiset arvomaailmat, niin sitten päädytään erilaisiin mielipiteisiin. Joo, olen miettinyt asiaa. Siis mä en näe, että sehän tarkoittaa, että tullaan johonkin kohtaan, missä ei enää keskustella, vaan ikään kuin kukin osapuoli pitää ne arvonsa ja tästä ikään kuin ei mennä. Että ei kyseenalaista niitä arvoja. Mutta kyllä mun käsittääkseni pitää pystyä kyseenalaista arvotkin. Totta kai. Mäkin olen muuttanut mieltäni monista asioista ja arvomaailmakin on muuttunut. Mutta mä sanoisin, että kuitenkin aika yleistä on myös se, niin kun käydään sellaista retorista kamppailua faktoista. Kun hyvin harva yhteiskunnallisessa keskustelussa on olemassa sen tyyppisiä yksiselitteisiä faktoja, kun luonnontiede voi meille tarjota matematiikasta puhumattakaan, niin niissä on lähes aina tulkinnanvaraa. Meillä on erilaisista lähtökohtaoletuksista, eri teoriattisista pointseista, otetaan tarkasteluväli ja muita tämmöisiä asioita, että lähes aina myös ne faktat voidaan retorisesti haastaa. Ja valikoida. Tämä on erittäin vaikea juttu, koska mäkin ikään kuin ehkä aika niin kuin naivisti uskoin liittyen tähän parhaan argumentin periaatteeseen, että kunhan nyt faktat, siis kaikkihan me tiedän, että ollaan yksimielisiä niin kuin faktoista, mutta ei me olla, koska faktat voidaan niin kuin valita, koska ei ne faktat ole niin kuin yksi tai kaksi tai kolme, vaan niitä on niin kuin satoja ja tuhansia. Ja niistähän voidaan valita ihan mitä halutaan. Ja vaikka ne sinänsä ikään kuin olisikin, pitäisivätkin paikkansa. Mutta se valintahan on se, mikä sitten tekee sen, että voidaan samalla ikään kuin vedota tutkittuun tietoon. Niin. Ja kuitenkin niin tuossa sovittaa ne faktat siihen omaan niin kuin näkemykseen. Mutta koska näin on, mä sanoisin, että juuri silloin palataan takaisin siihen Habermasiin ja rationaaliseen keskusteluun, että kun meillä ei ole useampiin yhteiskunnallisiin kysymyksiin yksiselitteisiä faktoja, niin se niin kuin huonoista keinoista paras on silloin edetä se niin kuin rationaalisella argumenteilla ja keskustella ja kuunnellaan. Että eihän se aina tarjoa ratkaisua, mutta paljon vielä huonompi ratkaisu on se identiteettipolitiikka, että kun me ollaan me, niin me ollaan oikeassa ja nuo toiset on väärässä riippumatta siitä, mitä ne sanoo. Eikä ikään kuin tarvitse perustella. Niin. Ja tämähän näkyy ehkä. Tämä näkee hassua kyllä niin kuin valtakunnan politiikassa tai niin kuin parlamentarismissa paremmin kuin kunnallispolitiikassa, koska valtakunnan politiikassa on hallitus ja oppositio. Kunnallispolitiikassa, esimerkiksi kunnan hallituksessa on kaikki ryhmät edustettuina. Siellä on suhteellinen. Joo, niin kuin, se on kiinnostava. Siellä on hallitusneuvottelut. Okei, siellä on siellä päätetään niin kuin vaalikauden strategiasta, mutta mun kokemuksen mukaan, joka on aika pitkä, niin yleensä aina pyritään siihen, että kaikki valtuustoryhmät ikään kuin tulee mukaan siihen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yleensä sitä keskustelua joudutaan käymään niin kuin pientenkin ryhmien kanssa. Niin. Ja sen sijaan taas, kun on enemmistöhallitus, niin hallituksen näkemys menee läpi eduskunnassa ihan riippumatta siitä, perusteleeko sitä vai ei. Näinhän on yleensä, mutta nythän me on nyt päivän politiikassa huomattu, että jotkut puolueet lipeävät rintamasta. Ja niin, no, näin. Joo, näin. Se on oma lukunsa. Mutta siinä on tietysti, että tähän voidaan pohtia myös vähän niin kuin syvemmin, mikä on ero sellaisissa maissa, niin kuin Suomessa ja muissa Euroopan maissa, missä on monipuoluejärjestelmä ja joudutaan neuvottelemaan ja kompromissia etsimään. Ja sitten meillä on kaksipuoluejärjestelmä maissa, missä
missä joko sä oot oppositiossa tai vallassa ja sitten sä voit melkeinpä, jos ei nyt ihan mitä vaan tehdä, niin ainakin vähän niin kuin vähät välittää noiden toisten sanomisista niin kauan kuin sä oot vallassa. Nyt voitaisiin itse asiassa pikkasen palata vielä siihen, mitä tässä ihan jakson alussa nousi kysymyksen muodossa esille, eli että eletäänkö punavihreässä ajassa, niin mitkä teidän mielestä olisi semmoisia esimerkkejä, joiden perusteella voisi sanoa, että nyt, siis muutenkin kuin pelkästään vaan se, että nyt hallitus on punavihreä. Että jos sitten tarkastelee tämmöistä kulttuuria vähän ehkä syvemmällä tasolla tai sitten ottaa tämmöisen pidemmän aikaikkunan, minkä kautta sitten tarkastelisi, niin mitkä osoittaisi siihen suuntaan, että nyt aika on punavihreä ja mitkä sitten olisi esimerkkejä toiseen suuntaan tai tämmöisiä vasta-esimerkkejä? No mä tätä kirjassa aika lailla pohdin ja löydän monia esimerkkejä. Yksi ehkä konkreettinen on suomalaisen median yksiäänisyys. Ja mähän viittaankin tuossa Tampereen yliopistossa tehtyyn tutkimukseen opiskelijoiden puoluekannoista ja journalismiopiskelijoista noin puolet on vihreiden äänestäjiä ja kolmasosa Vasemmistoliiton. Ja vaikka vihreät on nuorten puolue ja moni vihreä toimittajaopiskelija ehkä eheytyy, kuten Jarkko Tontti konsanaan kasvattuaan aikuiseksi ja äänestää sitten aikuisten ihmisten puolueitakin, niin mä sanoisin, että suomalaisessa isossa mediassa, Helsingin Sanomat ja Yle keskeisenä, ehkä Suomen Kuvalehti myös, on aika vahva punavihreä niin kuin vinouma. Ja se on jotain mun mielestä sellaista, minkä mä näen niin kuin lähes joka päivä, kun näitä medioita luen. Sitten meillä on maakuntalehtiä, jossa se ei ole ehkä niin selkeä. Mutta täytyy sanoa, että kun on useissa Euroopan maassa asunut, niin kuin suomalaisen median yksi äänisyys ja tällainen niin kuin vasemmalle kallellaan oleminen on aika outoa. Että se on vähän sama kuin jos Britanniassa, missä sinäkin olet asunut, niin että vähän niin kuin olisi vaan niin kuin Guardian ja BBC, eikä muita lehtiä. Se on vähän niin kuin muita medioita. Kun se Britanniassa kuitenkin todella ärhäkkä sit oikeisto media myös, joka tasapainottaa sitä kenttää. Sellaistahan ei ole Suomessa ollenkaan. Että meillä on ainoastaan vähän sellaisia niin kuin punavihreähköjä medioita. Totta kai yksittäisiä toimittajia on moneen suuntaan. Sitten meillä on ehkä kaupallinen niin kuin talouselämän media, jossa tätä on. Ja samanlaista sellaista niin kuin punavihreää dominanssia on yliopistomaailma. Ja sieltä minäkin sen vihreyteni nappasin, kun olin tutkijana sen jälkeen, kun olin valmistunut. Ja se on semmoinen tehdasasetus, kun ihminen lähtee tutkijauralle yhteiskuntatieteissä, humanistisissa tieteissä ja myös osittain ehkä ei niin vahvasti, mutta kuitenkin myös oikeustieteessä, missä itse olin. Että ollaan vähän niin kuin vihreä. Vihreät on varmaan tutkijoiden suosituin puolue ja luonnontieteistäkin myöskin, ei ehkä niin voimakkaasti. Ja kyllä se sitten näkyy niiden asiantuntijoiden, ei välttämättä siinä, mitä ne sanoo, vaan mistä ne vaikenee kohteliaasti. Ja että kaksi näin isoa instituutiota on selkeästi poliittisesti kallellaan, niin ei niin, että ei se johtaisi myöskin hyvinkin viisaisiin kommentteihin ja huomioihin maailmasta, mutta jotain jää puuttumaan silloin. Kun mä tiedän tutkijoiden kanssa keskustella entisten kollegoideni kanssa, he puhuu ihan toisella lailla kahden kesken kuin julkisuudessa. Ja sanoo, että he ihan oikeasti he pelkäävät rahoituksen menetystä, he pelkäävät kavereiden menetystä. Ja sittenhän meillä on niin kuin näitä nähty, että sitten kun professori jää eläkkeelle, niin emeritusprofessorit voi tehdä aika painavia puheenvuoroja, mitä he eivät ikinä olisi uskaltanut virassa tehdä. Ja silloin meillä on, mä sanoisin, että yhteiskunnallinen ongelma käsillä. En tiedä, onko Pekka samaa vai eri mieltä. Tästä tuli monta asiaa, mutta jos mä nyt puran siinä järjestyksessä, mitä tuli mieleen. Tämä median, tai sanotaan perinteisen median, niin kuin vihervasemmistolaistuminen tai että Suomesta. Ja se on myös muutos mun mielestä. Niin. 90-luvun Hesari oli aika erilainen kuin nykyään. Mutta menen vielä kauemmaksi. Siis koska olen syntynyt Paasikiven aikana, niin minä muistan asioita, mitä moni muu ei muista. Ja silloinhan esimerkiksi, sä mainitsit maakuntalehdet. Silloinhan oli ikään kuin ilmoittivat kannattamassa jotain puolueita. Kyllä, kyllä. Aamulehti esimerkiksi oli kokoomuksen lehti. Kyllä. Siis kokoomuksessa oli paljon lehtiä. Tietysti keskustalaisia tai maalaisliittolaisia lehtiä oli, jotka ilmoittivat olemassa sitä. Ja tämähän loppuu ehkä 90-luvulla viimeistä. 90-luvulla viimeistä. Näin. Koska siinä oli varmaan montakin syytä, mutta mä luulen, että keskeinen syy oli kaupallinen. Että ne ei halunnut rajoittaa sitä lukijakuntaansa. Mutta silloinhan tilanne vähän niin kuin päinvastan. Että et oli näitä, siis etenkin niin kuin muualla kuin Helsingissä, oli
näitä puolueisiin sitoutuneita sanomalehtiä. Ja silloin oli esimerkiksi Uusi Suomi. Ja hassua, kun olin tunnustamassa niin kuin, että mun lapsuuden kotiin tuli Uusi Suomi, jota, joka oli kokoomuksen siis. Ja se oli semmoinen niin kuin... Mun vanhemmat oli liberaaleja. Niin, mutta silloin tilattiin useita lehtiä, meillekin tuli. Meillekin tuli useita lehtiä, kyllä. Mutta Uusi Suomi oli se ikään kuin... Se oli oikeistolainen. Valtakunnan lehti, oikeistolainen lehti. Ja mä opin ikään kuin lukemaan Uudesta Suomesta. Mä opin hyvin nuoren tai pienenä lukemaan. Ja sitten mulla oli semmoinen tapa vielä, että mä poin itselleni vekkarin kello 6. Että mä ehdin lukea lehdet ennen kuin muut, vaan vanhemmat heräsivät, otti ne lehdet. Mutta se hassu juttu on se, että voisi ehkä kuvitella, että mut on niinku kasvattu oikein niinku porvallisen katsantoon, mikä ei nyt itse asiassa pitänyt paikkaansa. Mutta tämä mediaskene on kyllä niinku aivan muuttunut. Mutta pakko tuoda tähän nyt kyllä se, että mediaskene on myös hajonnut, siis pirstaloitunut. Että meillä on nyt... Kun muistaa, että on tullut tämmöisiä medioita, missä me nyt olemme. Niin. Mutta se perinteinen niin sanotusti legacy, eli perinnemedia, sanomalehdet, radio, televisio, niin se on kyllä pienentynyt ja yhdenmukaistunut mun nähdäkseni. Näin saattaa olla, mutta mä oon varovainen tässä, koska tähän tarvitsisi varmaan jotain niin kuin mediatutkijan. Niin, kaikista muusta toimittajasta yleensä kannattaa avoimuutta, mutta toimittajan puoluekanto ja se avoimuus... Ideaali ei koske. Puhuttakaan, no, että sanoisivat alki, että valitsin tuon professorin, kun sillä on juuri oikeanlaisia mielipiteitä. Mutta mä ehkä tästä vielä jatkasin, että kun olen sitoutumaton, enkä tiedä mitä puolueita äänestäisin, niin mä hyvin mielelläni, mitä politiikasta tulee, ehkä maailmasta yleensä, luen erilaisia mielipiteitä. Mä käyn aina välillä lukemassa niin kuin kansan uutisia ja perussuomalaisten... lehteä, Suomen uutisia ja milloin mitäkin. Ja siinä on myös se, että mä tiedän, mitä mä saan. Että nyt täältä tulee se niin kuin vasemmistoliiton näkökulma. Mutta se, mikä mua häiritsee oikeasti, on se, että kun toimittajien suosikkipuolueen vihreät, niin sitten meillä on iso lehti esimerkiksi Hesari, jossa mä kyllä huomaan sen koko ajan, että toimittajien suosikkipuolue on vihreät. Ja sehän tehdään niin sanotusti vanhahtavalla ilmaisulla sammutetuin lyhdyin. Ja se on se, mikä häiritsee muissa mediassa. Että kyllä, jos menee Britanniaan, niin kaikki tietää, että Guardian on Labourin vasemmistolainen lehti, ja sieltä tulee se näkökulma. Ja sitten on Daily Express ja Mail, ja tulee toinen näkökulma. Mutta Suomessa ne jotenkin kuvittelee, että ne olisi jotenkin puolueet objektiivista tietoa jakava Yleisradio tai Helsingin Sanomat tai Suomen Kuvalehti, mikä on tietysti mahdoton ideaali, vaikka toki siihenkin pitää pyrkiä. Tähän nähden se on paradoksaalista, että just viikko sittenkö Yleisradio itse teki tämmöisen tutkimuksen, että mikä on luotettavin uutismedia. Yleisradio luottaa 86% siitä otoksesta nyt ainakin Helsingin Sanomiin 69, ja niin edespäin. No Neuvostoliitossa se oli muuten 100%, miten Pravdaan luotettiin. Joo, mutta siis Yleisradio, STT, Suomen tietotoimisto ja Hesari oli tänne kolmen kärki tässä luotettavissa uutismediassa ja iltapäivälehdet oli alimpana. Niin, no... Jos somea katsoo, niin aika iso osa äänekkäistä somekommentaattoreista on hyvin kriittisiä medioita kohtaan, mutta suurin osa ihmistä ei onneksi ole sosiaalisessa mediassa. Mutta ei se niin kuin mun mielestä toi ei ole mikään niin kuin juhlittava asia. Mun mielestä yhteiskunta menee silloin eteenpäin, kun meillä on hyvin perusteltuja, hyvin erilaisia mielipiteitä ja ne iskee yhteen julkisessa keskustelussa, mediassa ja sosiaalisessa mediassa. Ja jos meillä luotetaan johonkin mediaan, että sieltä tulee totuus, niin ollaan kyllä aika vaarallisella vesillä. Ei, kyllä jokainen toimittajakin tajuaa, että kaikki uutiset on tietyllä lailla epävarmoja. Totta kai. Miltä median pitäisi näyttää, jotta Jarkko sä sanoisit, että media ei ole tai punavihreisiin kallellaan? No osittain valitettavasti kysymys olla maan koosta. Et jos sä menet niin kuin Ranskaan ja Le Mondesta tulee sitä vasemmiston juttua ja toisista lehdistä toisenlaista juttua, samoin on Saksassa hyvin monipuolinen mediakenttä ja Britanniassa ja Yhdysvalloissa myös, niin sillä voi olla, että ei voi mitään. Mutta mä oon hyvin toiveikas tämän massiivisen kulttuurisen muutoksen äärellä, mitä me nyt täällä olemme tekemässä. Siis on syntynyt todella aktiivinen iso podcastaajien ja monen muun uuden teknologian mahdollistama niin kuin alusta. Keskusteluun, yhteiskunnalliseen keskusteluun, mitä erilaisimpiin kulttuurisiin hyvin pienet yleisöt ovat löytäneet toisensa netin ansiosta ja
digitaalisen niin kuin murroksen ansiosta. Ja se, vaikka jotkut sitä kipuilee ja toimittajat ovat ihan kauhuissaan, ehkä elantonsakin puolesta, niin kyllä tämä on todella massiivisesti rikastuttanut mielipideiden kirjoja ja keskustelua. Nimenomaan näin. Ja jos otan esimerkin varsin läheltä, niin siis mähän olen ollut aktiivinen Twitterissä erityisesti nyt 15 vuotta melkein varmaan. No, 2010 ehkä. Mä oon miettinyt tämän asian sillä tavalla, että mä olen ison median päätoimittaja. Mulla on 141 000 niin kun seuraaja Twitterissä, joka on isompi määrä kuin minkään maakuntalehden levikki ja reippaastikin. Ja mä suorastaan vuosi sitten uuden vuoden päivänä niin kun julkaisin Twitterissä mun median toimitukselliset periaatelinjauksen, joka edelleen siellä niin kun kiinnitettynä twiittinä. Ja Vapise JSN. No, itse asiassa huvittanut, että pitäisikö mä hakea JSN:n jäsenyyttä, kun mä oon niin iso media. Ja en ole vielä saanut aikaiseksi, mutta näin mä tämän asian ajattelen. Ja kuka tahansa voi tehdä tämän. Totta kai se kestää aikansa ja mullakin on kestänyt aikansa. Mutta tähän, kun nyt puhutaan perinteistä mediasta ja uusista medioista, niin kyllä tämä ikään kuin mun esimerkki on mun mielestä aika niin todistusvoimainen. Ja mä huomaan itsessäni sen, että semmoinen tietynlainen, niin kuin eräänlainen aateluus velvoittaa ajatteluun tähän. En mä vitti niin kuin mitä vaan sinne, kun pamauttaa. Mulla on ikään kuin keskenään niin tämmöinen niin kuin toimituksen palaveri ennen kuin mä niin kuin avaan jotain. Toinen asia on sitten, mihin täällä mä kommentoin. Konservatiivi Pekka, mitäs mieltä on tuolla liberaali Pekka tästä asiasta? No en mä tiedä, onko tämä konservatiivi. Mun mielestä on ihan normaalia tämmöistä niin kuin vastuullisuutta. Mulle läheisin media on tämä mun oma sosiaalinen media. Niin. Mutta siis someahan on syytetty monesta, Trumpin valtaan noususta ja ties mistä äärioikeiston tai minkä nousuista. No ja kaikenlaista siihen liittyy, mutta harvahan mikä yhteiskunnallinen muutos on yksiselitteisesti hyvä tai huono. Se on muutos ja sitten siinä on hyviä ja huonoja puolia. Se, että on demokratisoitunut ja kirjo on kasvanut vaikkapa mielipiteitä, josta ihmiset saa tietoa ja näkemyksiä, niin on yksittäisesti aivan mahtavaa. Ja totta kai sillä on lieve ilmiö, että somea voi sitten käyttää väärin. Me tiedetään, vieraat valtiot käyttää sitä ihan suoraan valheiden levittämiseen ja muuta tällaista. Mutta kyllä mä sanoisin, että plussalla ollaan vahvasti. Ja kyllähän ehkä sen huomaa vähän siitäkin, että toimittajat on aika kauhuissaan yrittää – vähätellä sosiaalista mediaa ja myös sitten näitä niin kuin uusia media-alustoja, kuten nyt vaikka tätä puheenaihe-podcastia. On senäkin, mutta kyllä myös vanhat mediat on sitten tehnyt tätä, että if you can't beat them, join them, että vanhat mediat ottaa uutisia niin kuin sosiaalista mediasta. Että siinä on kahteen suuntaan menee trafiikkiä, että sosiaalisessa mediassa kommentoidaan niin kuin vanhojen medioiden uutisia tai mitä nyt onkin, ja päinvastoin. Että vanhat mediat nappaa niin kuin Twitteristä taas itselleen niin uutisaiheita. Tuosta itse asiassa tulee yksi juttu mieleen, että jos pitäisi puolustaa nyt sitten tämmöistä perinteistä mediaa, niin voisiko ajatella niin, että median ihanne jossain määrin on se, että media kritisoi valtaa pitäviä tai niitä tahoja, joilla on valtaa. Tämä tietysti myös tarkoittaisi sitä, että median olisi suotava olla myös sitten tai että median olisi suotava myös harrastaa itsekritiikkiä, että jos ajattelee, että medialla itsellään on valtaa, niin silloin niin kuin peilin katsominen monessa tilanteessa voi on olla hyvä totta. Paikka. Ja tuosta mä kirjoitan juuri mun kirjassa, niin siinä on hyvin paljon tietysti sananvapaudesta, koska mä oon itse toiminut sananvapausjärjestöissä vuosikaudet. Ja kyllä mä niin kuin jotain todella ongelmallista on esimerkiksi Suomessa nyt tämän nykyisen punavihreän hallituksen, kun aloitti hyvin voimakkaan tämmöisen niin sanotun vihapuheen vastaisen toiminnan ja selvityksiä ja lainsäädäntöäkin on tulossa. Ja se, että suomalainen media ei yhtään sora ääntä siihen niin kuin hallituksen tekemiseen ole tullut tässä 4 vuoden aikana, niin kertoo juuri, että se on niin kuin täysi näyttö, niin kuin me varatuomarit sanomme siitä, mitä mä juuri sanoin siitä punavihervihe-vinoumasta mediassa. Joo, mutta yksi päivä. Niin, joo. Ja jos mä jatkan vielä, niin Euroopan maissa on monia samanlaisia niin kuin virtauksia on ollut myös. Monessa maassa on myös sellaisia niin kuin vihapuheen vastaisia toimintaohjelmia, lainsäädäntöjä. Ja jos seuraa niissä maissa niin kuin mediareaktioita siihen, niin se on aika kiivasta keskustelua. Aika iso osa vaikka brittiläisestä vasemmallakin kallellaan olevasta mediasta on hyvin varauksellinen
sen tyyppisestä niin kuin vihapuheen hysteriasta, mitä Suomessa on nyt valleilla, vähän niin kuin koko puoluekentän ylitse, pois lukien ehkä perussuomalaiset. Ja mä oon vaan niin kuin tavattoman turhautunut siitä keskustelun yksipuolisuudesta tässä. Ja siinä media nimenomaan, mitä Rami sanoi äsken, pitäisi olla vallan vahtikoira, niin ei todellakaan ole. Että hallituksen tilaamaa vihapuhetutkimusta, joka on siis tilaustutkimus, jossa saadaan mitä tilataan, niin kukaan median edustajan on nähnyt, että olisi kritisoinut tällaista asetelmaa. Joo, siis toi, mitä olin aikaisemmin vielä sanomassa, että jos pitäisi mediaa puolustaa jollain tavalla, niin vois ajatella, että sitten nämä nykyiset teknologiayhtiöt, nämä siis uudet alustat, niin voi toisaalta sanoa, että niillä myös on tosi paljon valtaa. Niin silloin voi olla ihan perusteltua, että sitten media suhtautuu kriittisesti näihin alustoihin, että vaikka tuota voi sanoa, että näiden alustojen, että tietysti mielessä nämä alustat on demokratisoinut sitä, että kuka pääsee ääneen. Että nyt nimenomaan kuka tahansa voi olla oma mediansa. Eli periaatteessa, että sieltä semmoista samanlaista portin, että se samanlainen portinvartija, mikä aikaisemmin mediassa on ollut, niin se puuttuu. Kyllä. Ja sen myötä sitten kuka tahansa pääsee helpommin ääneen. Mutta toisaalta näissä alustoillakin, tai näillä alustoillakin on sitten omat toimintalogiikansa, ja se ei mene niin, että jos kuka tahansa twiittaa tai postaa Facebookiin tai tekee YouTube-videon, että se saisi automaattisesti näkyvyyttä. Että periaatteessa mun mielestä voi ajatella, että on ihan perusteltua, että näihin alustoihinkin suhtaudutaan kriittisesti sen myötä, koska näillä teknologiayhtiöillä yksinkertaisesti on vaan tosi paljon valtaa. Että periaatteessa tämmöisen argumentin voisi heittää niin kuin median puolesta tai tämmöisen niin kuin legacy median, perinteisen median puolesta, joskin samanaikaisesti mun mielestä on myös selvää, että myös niin kuin tämä perinteinen media on myös hyvin kriittinen näitä uusia alustoja kohtaan, koska se myös sitten on nakertanut sitä bisnestä. Huomattavan paljon mainosrahaa muutamassa vuodessa valoi perinnemedialta sosiaalisia mediat. Ei ihme, että he ovat perinteinen media vaikkapa Twitterin kimpussa ollut tässä viime aikoina. Ja siellähän oli tällainen sota, kun omistajavaihdos tapahtui ja Elon Musk otti sen haltuunsa. Ja siinä on kiinnostavia vaiheita ollut paljonkin, jossa tällaista on paljon puhuttu. Mutta siinähän oli vähän tapahtunut, jos on oikein ymmärtänyt sen. Että siellä Twitterin henkilökunnassa oli vähän samanlainen punaviher vinouma kuin minun mielestäni on suomalaisen perinnemediankin enemmistössä. Ja Elon Musk sitten päätti muuttaa tämän. Ja sehän oli näkynyt muun muassa algoritmeina ja niin sanottuna shadow bannäämisenä ja tietynlaisten mielipiteiden sensurointina tai niiden näkyvyyden vähentämisenä. Ja sitten Musk tulee sinne omalla julistuksellaan sananvapauden puolustajana, joka ei sitten ihan täydellisen hyvin mennyt. Hänkin vähän sitten tiputteli keiloja lattialle siinä yrityksessään. Mutta kyllä mun mielestä se niin kuin siinä näkee myös sen, että ei sosiaalisen median yritykset ole mitään puolueettomia toimijoita. Totta kai heillä on se kaupallinen intressi ja sitten ihan vaan minkälainen algoritmi sinne koodataan, niin kyllä se sillä on sitten ihan yhteiskunnallisia vaikutuksia. Ei se, turha sitä on kieltää, mutta turha myös kieltää sitä, että kaikesta huolimatta ne ovat lisänneet erilaisten näkemysten kirjoa yhteiskunnassa, mikä on pitkällä tähtäimellä hyvä, vaikka sopeutumiseen, kulttuurinen sopeutuminen taitaa olla vielä kesken. Se varmaan on vielä kesken ja mä oon vanhemmiten tullut sillä tavalla maltilliseksi, että tämä viestintäteknologinen vallankumous on ollut keskuudessa vasta parikymmentä vuotta, siis vuosituhannen vaihteesta lähtien. Se on erittäin lyhyt aika. Ja onko se nyt mikään ihme, että tässä on vähän harjoittelemista niin kuin näiden kanssa. Ja sillä tavalla mulla on vähän sama, että katsellaan. Kyllä se tästä niin jotenkin asettuu. Mä aina luotan siihen, että ihmisen perustarpeet on edelleen ihan samat kuin ammoin. Siis ehkä tämä on nyt vähän tämmöinen Mika Valtarimainen näkemys, että ei mitään uutta auringon olla. Mutta näin se vaan on. Ja me ollaan lajityypillisesti tietynlainen laji ja ei se ole muuttunut. Jos katsoo, mitä tarpeita ja toiveet ja pelkoja ihmisillä on, niin ei ne ole miksikään muuttunut. Ja ne säilyvät edelleen. Ja tämä teknologia, siis ainoastaan teknologia ja muoti muuttuu, mutta muuten ihminen pysyy kohtalaisen niin kuin saman. Ja me totumme tähän. Siis asiat asettuvat. Siis jos katsoo niin kuin
ylipäänsä näitä sähköisiä keskustelualustoja, niin kuin, joissa olen ollut mukana, niin käsittääkseni ihan alusta alkaen, niin kuin 89-90-luvun vaihteesta lähtien, niin miten valtavaa muutosta on niin koko ajan tapahtunut. Ja se on jännä juttu, jos nyt Twitteristä puhutaan, niin jonka vaikutusvalta maailmassa on huomattavasti suurempi kuin sen seuraajan määrä. Se on vain 10% niin kuin niin, Facebookissa. Koska perinteinen media seuraa näin, sitä. Niin. Just näin. Ja siellä on kaikki niin kuin tahot ovat mukana Twitterissä. Mutta se on jännä, kun tämän kohujen aikana, Twitterissä oli paljon tämmöistä, minä lähden täältä kyllä, että sitten ihmiset laittaa Mastodonin niin osoitteitaan niin sinne niin kuin profiilinsa. Ja mä seurasin niin kuin mun seuraajamäärää. Se mä laskin, että niiden marras-joulukuussa, kun se oli, niin Mask-kohujen aikaan, niin mun seuraajista tippuu pois noin 600, minkä mä laskin, että oli 0,4% mun seuraajista. Ja hassua kyllä, nyt on tullut, nyt se on palannut takaisin siihen. Ja mä en tiedä, että mitä tämä tarkoittaa. Onko Mask nyt pannut jossain vaiheessa toimeen jotain niin kuin siivousta siellä, mistä on hävinnyt profiileja. Mutta vai kuinka paljon siinä tätä, että ihmiset on ensin lyöneet rintoihinsa ja lähteneet, juuri palanneet hissuviisun takaisin. Mulla on tämä, että mulla on niin iso seuraajamäärä, että en mä nyt todellakaan sitä niin kuin jätä tosta vaan. Että kyllä niin kuin Musk saa aikamoisia niin kuin rikoksia ihmiskuntaa vastaan tehdä ennen kuin mä niin kuin lähden Twitteristä mihin. Joo, se oli kiinnostava episodi, se Mastodon episodi, ja mä tunnistin sen mielenmaiseman, kun ehkä nyt taas ne moneen kertaan maininnut punavihreät sinne kallellaan olevat niin kuin järkyttyneet, loukkaantuneet, tuohtuneet ihmiset yrittää joukkopatoa ja pakoa ja ilmoittaa, että no nyt sitten ajetaan alas. Ja kun heitä on niin vähän, tätä niin kuin tiedostavaa yläluokkaa on aika vähän. Ja se, että he lähtevät, ei muuta mitään. Ja he huomasivat sen itse, sehän on tämmöinen idealistinen operaatio, se Mastodon, joka on vapaaehtoisvoimin pyörivä. Eikä siitä mitään ole tullut, eikä tule. Ja sen takia monet on palannut takaisin. Se on ihan hyvä. Mä tein profiilin, mä kävin katsomaan sitä, mä en ymmärtänyt sitä mitään. Niin. jos vielä palaan nyt taas tähän punavihreään ajanhenkeen, niin nyt media on semmoinen yksi tarkastelu tai tarkastelupiste. Niin onko jotain muita semmoisia esimerkkejä, joiden pohjalta voisi sanoa, että nyt eletään punavihreässä ajassa, kun vaan se, että media olisi sitten punavihreyteen kallellaan? No mä voin sanoa näin juristina ja oikeustieteen tutkijana sen, että meillä on jonkin verran Suomessa keskusteltu siitä, kuinka paljon vaikutusvaltaa on perustuslakiasiantuntijoilla, siis professoreilla ja tutkijoilla, jotka käy antaa tuolla eduskunnassa lausuntoja lakiehdotusten vaikkapa perustuslain mukaisuudesta. Ja näiden asiantuntijoiden valta on niin kuin todella iso. Ja se on kansainvälisesti erittäin erikoislaatuinen järjestelmä. Missään muualla ei ole sellaista, että jos asiantuntijat on yksimielisiä, niin on hyvin todennäköistä, että lakialoite kaatuu, koska se olisi perustuslain vastainen. Ja näiden muutaman tutkijan niin kuin tekemiset ja se, että on aivan selvää, että juridiikka ei ole mitään matematiikkaa, vaan tulkintaa, jossa henkilökohtaiset poliittisetkin arvostukset vaikuttavat, kuinka lakia luetaan. Ja se, kuinka paljon he pystyvät demokraattisen niin kuin päätöksenteon kumoamaan lähes veto-oikeudella, jos vähän kärjistetään, on yksi esimerkki tästä. Ja kun minähän tunnen ne ihmiset, kun olen heidän kanssaan siellä ollut oikeustieteellisessä tiedekunnassa. Onhan siellä on sitä samaa punavihreää kallistumaa, ei ehkä niin paljon kuin sanotaan vaikka kirjallisuustieteessä tai yhteiskuntatieteissä, mutta kuitenkin. Eipä sieltä paljon kansallismielisiä konservatiiveja enää löydy. Ja kyllä sen niin kuin näkee siinä, miten he pystyvät ohjaamaan sekä julkista keskustelua että sitten ihan suoraan sinne niin kuin lainsäädäntötyön ytimeen vaikuttamaan ilman, että heitä on mihinkään valittu. Heillä on lähes, niin kuin sanoin, veto-oikeus välillä. Toki tämä on kärjistys. Ei juristi pysty mitä tahansa vääntämään lain kirjaimesta, mutta aika paljon siinä pelivaraa kyllä on. Tämä nyt yhtenä, kun kysyt täsmäesimerkkiä punavihreästä vinoumasta, niin mä sanoisin, että tämä Suomen hyvin erikoislaatuinen perustuslain mukaisuusjärjestelmän valvonta, jossa muutamat tutkijat käyttävät huomattavaa valtaa, on siitä selkeä. Se nähtiin silloin, kun kaadettiin edellinen hallitus, yritti sote-uudistusta, niin professorit sen melkeinpä kaatoivat. Ja ihan niin kuin vasemmistolaisesta näkökulmasta ihan suoraan mun nähdäkseni. No mä en itse asiassa tunne tuota asiaa niin kuin tarpeeksi, että osaisin siitä lausua, että I'll take your word for it. No Ben Syskovitsan tästä pitää niin kuin vähän väliä. Kyllä. Ääntä Benille kärkkääseen tyyliin, hän puhuu perustuslaki talebaaneista, jotka ai niin. Ja niin kuin
Menon, niin se oli just sen soten yhteydessä. Niin, no, hän on nostanut sieltä hyvin niin kuin selkeitä konkreettisia esimerkkejä, että kuinka perustuslaki asiantuntijuuden turvin voidaan kaataa vaikka lainsäädäntöhankkeita vetoen, että tämä nyt on perustuslain vastaista. Ja siinä on hyviä esimerkkejä siinä, että samoista vaikka kansainvälisistä ihmisoikeussopimuksista voidaan vetää Suomen kohdalle ihan erilaisia velvoitteita, kuin vaikkapa Espanjan valtio tulkitsee niitä samoja sopimuksia. Ja se näkee sen niin kuin juristien piilovallan tässä huomattavan paljon, että kuinka sitä lakia tulkitaan ja luetaan. Ja tämä on iso kulttuurinen muutos. Juristithan on ollut ammattikuntana perinteisesti ehkä oikealle kallellaan, ja se on aika kova vauhtia ehkä viime vuosina muuttunut, ja tietysti yliopistojuristit on ihan oma ryhmänsä tässä. Tuossa kun Pekka mainitsit niin kuin aikaisemmin tämän kulttuurin, tai just sanoit että työt on tämä punavihreä hallitus tällä hetkellä, mutta voi myös tarkastella sitten tätä jotenkin enemmän semmoiselta syvemmältä, tai tätä voi tarkastella myös syvemmin, niin tuleeko sinulla mieleen esimerkkejä sitten sekä niin kuin puolesta tai vastaan, mitä sitten tähän punavihreään aihenkeen tulee, jos nimenomaan nyt miettii tätä kulttuurin näkökulmasta? Oletko sinä niin syvällä punavihreästä kuplassa? Että sen... Joo, varmasti näin on. Mä en näe varmaan niin kuin metsää puilta. Mutta mullahan on tämä niin kuin, sanoisinko niin kuin poliittisen yhteiskunnan historia. Että kun mä lähdin tämmöistä niin kuin angloamerikkalaista niin kuin underground-kulttuurista liikkeelle, niin kuin rockista ja kaikesta tästä näin. 70-luvun punk. Mitä? 70-luvun punk. Paljon aikaisemmin. Okay. Niin siis se oli varmaan, jos sitä niin kuin aatteellisesti katsoo, niin se oli varmaan lähden niin kuin anarkismia. Siis tämmöistä niin kuin, että kaikki niin kuin tämmöistä niin kuin... Vastustettiin systeemiä. Instituutiot ja systeemiä. Että ne oli jotenkin niin kuin... Mutta kun nyt sä oot instituutiota ja niin, systeemiä. Olin niin tulossa tähän. Mä oon käynyt erittäin pitkän tien tässä. Että se siihen mun ikään kuin vaihtoehtokulttuurin tai asennoitumiseen, niin siihen sisältyy hyvin paljon tällaista niin kuin, no arroganssia, tämmöistä, että siis just tämä... Että ei sedät tiedä mitään. No näin, sedät ei tiedä mitään. Ja kun kannattaa muistaa, että kun mulla tämmöinen yhteiskunnallinen herääminen tapahtui, niin me elettiin niin kuin Kekkosen aikaa. Että se oli ihan erilainen maailma. Ja Urho Kekkonen oli vallassa. Mä pääsin ylioppilaaksi noin 50 vuotta sitten, tai suurempi sanoen näinä päivänä 50 vuotta sitten, oli penkkariajelut, jolloin oli Kekkosen poikkeuslaki esillä niin kuin keskusteluissa. Herätti tietysti suuria tunteita, ja silloinhan niin kuin Kekkosen poikkeuslain vastustajat leimattiin suurin piirtein niin kuin fasistia. Äärioikeistolaisiksi. Tuure Junnila ja Jori Jäänrutti ja näin. Ja meidän penkkariauton nokalla oli iso niin kuin ylioppilaaksi poikkeuslailla. Ei varmaan ollut itse keksitty, koska mä veikkaan, että muillakin saattoi olla eri puolilla tätä hommaa. Mutta se kapinointi oli tätä tasoa. Mutta haluan tuoda tämän ikään kuin minun pitkän historiani tässä mukaan, että mihin tämä mun poliittinen kehitykseni ikään kuin perustuu. Mutta kysymys silleen, että siis toisin sanoen aikanaan ne, jotka oli sitä mieltä, että presidentin valtakauden pidentäminen on ongelmallista, niin siis näitä ihmisiä leimattiin sitten äärioikeistolaisiksi. Kyllä, joo. Hyvin rajusti. Erittäin vaan. Sitä on vaikea nyt käsittää sitä ilmapiiriä, mikä se, niin kuin, että jos nyt mä puhun ja olen sitä mieltä, että on punavihreä hegemoniaa, niin kuinka pahan se tilanne oli 70-luvulla, kun se äärioikeistoleima, mikä nykyäänkin voi vahingoittaa ihmistä aika paljon, niin se voi tarkoittaa ihan niin kuin kaiken menettämistä. Ja Suomi oli niin hirvittävässä ulkopoliittisessa paineessa, ja sen takia sillä niin kuin laitimaisella vasemmistolla, joka ei ollut kovin suosittu, mutta sillä oli, sitä ei oikein voitu kritisoida ilman, että olisit sitten kekkosvastainen ja sitä kautta äärioikeistolainen ja neuvostovastainen. Mm. Ja sen takia mä ajan henkeä tuossa tarkoituksista ja keinoista kirjassa analysoidessani on löytänyt joitakin yhtymäkohtia tämän nykyajan kun kiihkeän identiteettipolitiikan ja sen 70-luvun välillä. Se niin kuin leimaaminen, että ei vastata eri mieltä olevalle, vaan sanotaan, että toi on nyt äärioikeistolaisuutta, toi on islamofobiaa, toi on naisvihaa, toi on milloin mitäkin. Ja sitten meillähän on ollut jopa Suomessa näitä kansel-tapauksia, että ihmisten
työnantajiin otetaan yhteyttä, että tiedättekö, mitä kauhea äärioikeistolainen toimija teillä on töissä ja muuta tällaista. Ja se tuoksahtaa 70-luvulta tosi pahasti. Mä tiedän jotain 70-luvusta ja muutakin, koska sitten kun mä tulin Helsingin yliopistoon opiskelemaan äskeisen penkkariepisodin jälkeisenä syksynä. Poikkeuslailla niin, valittiin. Poikkeuslailla opiskelemaan psykologiaa, niin silloin elettiin kaikkein kovinta taistolaisvaihetta, niin kuin erityisesti yliopistomaailmassa. Ihan just siihen aikaan, muistaakseni ensimmäisenä päivänä, kun mä avasin yliopiston päärakennuksen oven, niin se oli edellisenä päivänä oli Chilen presidentti Salvador Allende kuollut taistelussaan niin kuin sotilasdiktatuuria vastaan. Ja se herätti voimakkaasta kuohuntaa siellä. Ja siellä muistan, että koko mun opiskeluaika, niin tapahtui tämän niin kuin voimakkaan poliittisen niin kuin polarisaation keskellä, jossa oli toisaalla niin kuin nämä taistolaiset, jotka etenkin siellä meidän psykologian laitoksella erittäin niin kuin voimakkaasti niin kuin aktiivisia. Ja se oli mulle niin omituista ja ikään kuin vierasta ja outoa, että mä en pystynyt mitenkään niin kuin osallistumaan siihen. Ja tässä seurasi se, että mä en pystynyt osallistumaan mihinkään iloiseen opiskelijaelämään. Mä olin niin kuin yksinäinen hippi siellä niin kuin kuuntelemassa rockia. Mutta sikäli, jos nyt palaa tähän niin kuin sun mielellään esille pitämässä niin kuin vihreiden taistolaisen juuriin, niin se mun näkökulmasta kuulostaa niin kuin henkilökohtaisesti erittäin absurdilta, koska mä olin ihan niin täysin vastakkaisessa nurkassa. No mutta kyllä sä nyt tiedät Helsingin apulaiskaupunginjohtaja Anni Sinnemäki esimerkiksi. Niin hänen isänsä ja äitinsähän olivat taistolaisia, Anssi Sinnemäki, ja hän itsekin ehti sinne niin kuin SKP:n nuorisojärjestöön kommunismin aatteita opiskelemaan. Ja kyllähän on yksi myymästä toimijoita vihreissä niistä, jotka selkeästi vetivät sitä niin kuin tiukasti vasemmalle. Ja niin kuin mäkin tuossa kirjassa kirjoitan, niin aika moni taistolaisen lapsi ehkä oivalsi, että kun lähden politiikkaan niin ehkä vanhempien jäljissä, niin se on taktisesti viisaampaa tehdä vihreissä. Ja mun kokemus oli kyllä se niin kuin ensinnä vihreänä, että yksi eniten oudoimmista ja hämmästyttävimmistä asioista oli se taistolaisten lasten suuri osuus vihreissä nuorissa aktivisteissa. Ja nyt he ovat sitten kaapanneet sen osittain liberaalipuolueen, minun mielestäni ainakin. Mutta vielä tästä, oliko se ollut Pekka? Niin, mun mielestä menee vähän kauas, puhutaan niin kuin vanhempien synneistä. No mutta iso osa niistä on ihan vanhempien jäljellä. Mietitpä kuinka vasemmistolainen on vaikkapa Jaakko Laakson poika, entinen vihreiden nuorten puheenjohtaja. Mutta niin kuin erittäin jyrkästi vasemmalla. Ja niin hän vaan tuli sinne vihreisiin tekemään sitä politiikkaa. Ja vastaavia kyllä aikamoinen Roosa Meriläinen myös taistolaisvanhempiensa linjaa runttasi sinne vihreisiin ja onnistui aika hyvin. Tästä voi olla niin kuin erilaisia tulkintoja, mutta silloin siis puolueen perustamisessa mukana olleena ja itse asiassa te olitte liian kilttejä, te olitte kaappauksen. Ensimmäisenä, mä olin itse asiassa vihreiden ensimmäinen puoluesihteeri peräti ja puolueen puheenjohtajakin myös, niin siis silloin ei todellakaan tämä tämmöinen niin kuin taistolaisuus, ei taistolaisuus ole mitenkään esillä siellä, vaan se jakolinjahan oli tämmöinen fundamentaali tai ekologiset. Linkolalaiset ja vähän maltillisemmat vai? No reaalot vastaan fundiksi. Niin, Saksassa. Ja aika tavallaan sama niin kuin asetelma oli kyllä meilläkin. Ja okei, jos sitä voidaan sitten analysoida, että olisi nämä fundikset sitten jotenkin niin kuin vasemmistolaiset, mutta ei ne kyllä ollut. Siis fundiksia oli Eero Paloheimo, jota nyt ei varmaan vasemmistolaiset voi. Niin, mä ehkä ajattelen vähän yleisemmällä tasolla, että meillä on osa politiikassa mukana toimivia, joista on aina edustaa aika niin kuin jyrkkää linjaa. Niin. Se on semmoinen yleismielenmaisema, mikä sitten voi ilmentyä oikealla, vasemmalla tai vihreydessä. Ja niin kuin linkolalaisuus, ja Linkolahan oli perustamassakin vihreitä, niin se edustaa tietyllä lailla mielestä samaa semmoista jyrkän ehdotonta. Ei ole perustamassa. Okei, selvä. Mutta oli kuitenkin siellä aktiivisti mukana vihreiden varhaisissa vaiheissa. No kyllähän työnen aika näkyy siellä vihreän langan numeroita lukee, kun hän siellä esitelmöi kokouksissa ja saa paljon kritiikkiäkin, mutta on hänellä kannattajiakin, hyvänen aika. Vihreiden varhaiset vaiheet, niin kuin tiedät. Linkolan tarina vihreässä loppui siihen, että Linkola löi yhtä kuulijansa jossain Turun kokouksessa tai jotain. No, mutta joka tapauksessa tärkeä rooli suomalaisen ympäristöliikkeen historiassa, josta vihreä liike on myös. No hyvä on. Se, mitä olen sanomassa ja se, mitä kirjani tarkoituksesta ja keinoista myös käsittelee,
on se, että sen tyyppinen asenne ilmenee sitten siellä jyrkässä vasemmalla, jyrkällä oikealla ja jyrkällä niin kuin virkässä vihreydessä. Tarkoitus pyhittää keinot. Me tiedämme Linkolan hullun, hän ihailee natsismia, hän ihailee kansanmurhia, hän ihailee mitä vaan niin kuin demokratian alasajamiseksi. Ja siinä mielessä mä sanoisin, että jotain, meillä on aina niin kuin mahdollisuus demokratiassa lähteä liukumaan tähän tarkoitus pyhittää keinot -ajatteluun. Ja siitä ei niin kuin hyvien ihmisten puolueeksi profiloitunut vihreätkään kyllä ei ole turvassa. Ja meillä on niin kuin kaikissa puolueissa on aina niin kuin jyrkkä, kiivas niin kuin porukkansa, joka mun mielestä on nyt ehkä vahvemmilla kuin sanotaan 90-luvulla. Onko tässä, jos miettii niin, että 70-luvulla sitten oli tämä taistolaisuus, niin jos vertaa 2020-lukuun 1970-lukuun, niin onko tämä nyt vasemmistolaisempaa aikaa vai onko kuitenkin, voiko olla niin, että Suomi olisi kuitenkin muuttunut vähemmän vasemmistolaiseksi tässä viimeisen 50 vuoden aikana? Että jos ajattelee pitkällä aikajänteellä. No kannattaa muistaa, että silloin oli Neuvostoliitto olemassa. Ja Suomi asemoitui niin kuin suhteessa Neuvostoliittoon. Se niin kuin YYA-sopimuksen puitteissa yritettiin luovia. Ja se on semmoinen asia, mitä nykypäivästä, siis ihmiset, jotka ei kokenut sitä aikaa, ei osaa kuvitella sitä. Että sanoisinko niin kuin se politiikan kentän tai se kenttä politiikassa oli huomattavasti pienempi kuin tänään. Ja tänään kyllähän nyt kuitenkin niin kuin, ei nyt kukaan joudu, niin kuin sanotaan nyt ulkopoliittisesti niin kuin paitsioon, sano nyt vähän mitä hyvää. No ehkä tällä hetkellä, jos kannattaa niin kuin Putinia, niin joutuu paitsioon niin, varmaan niin. Näin. Mutta se on vähän ehkä eri tilanne kuitenkin. Niin kyllä mä sanoisin, että kokonaisuudessaan tämä, sanoisinko, että liikkumavara politiikassakin on huomattavasti, kokonaisuudessa huomattavasti isompi kuin oli silloin, kun minun yhteiskunnan heräämiseni tapahtui. Niin, totta kai, siis mä yhtä aikaa rakastan ja vierastan tämmöisiä historiallisia analogioita. Olen niin vanha, että pidätän itselleni oikein. Niin, että voidaan sanoa, ja tuossa kirjastajassa samaa, vähän niin kuin pohdiskelen, mitä yhteistä on 70-luvun ja 2020-luvun kanssa. Ja kyllä se, että vasemmisto on vasemmistolaisempaa kuin 90-luvulla. Meillä on Vasemmistoliiton nuoriso-osaston puheenjohtaja on julistautunut kommunistiksi, joka on täysin mahdotonta vielä 90-luvulla ja 2000-luvun alussakin. Ja Vasemmistoliiton kansanedustaja Anna Kontula myös. Että tällaista näin vasemmistolaista vasemmistoliittokaan ei olisi voinut olla 90-luvulla. Ja siinä mielessä on niin kuin elementtejä tästä vasemmistolaistumista. Samalla lailla kuin se 70-luku oli jyrkän, 60-luku ei ollut niin jyrkkää. Niin semmoinen ajanhengen muutos on selkeästi käynyt. Ja siihen liittyy se, että vihreät on vasemmistolaisempia kuin he ovat olleet. Ja sosiaalidemokraatitkin ovat vasemmistolaisempia kuin ehkä Lipposen aikana. Niin. Että Lipponenhan muistetaan lähinnä, on epäonnistuneista kaasuputkista, mutta hän kuitenkin ajoi nykynäkökulmasta hyvin oikeistolaista demaripolitiikkaa. No joka tapauksessa, niin ajanhengen, ja mitä mä löydän yhtäläisyyksiä, on tämä yleinen vasemmalle liikahtaminen, joka näkyy ihan päivän politiikassa, kulttuureissa, mitä yliopistoilla opetetaan, tapahdutaan, mitä opiskelijat puuhaa. Ja sitten myös semmoisena niin kuin tiettyinä täsmäjuttuina, niin kuin se kansankulttuurin paluu. Mä pystyin tuohon kirjaan löytämään esimerkkejä siitä, kuinka taistolaiset yrittivät omana aikanaan kanselloida ja onnistuivatkin. Poliittisia vastustajien, yliopistojen, opettajien luentoja häiriköitiin. Niin kuin vaadittiin kirjoja kiellettäväksi. Kyllä. Täsmälleen samalla lailla kuin nykyään vaaditaan islamofobisia, rasistisia niin kuin kirjoja pois ties mistä kirjastoista. Tämä on niin kuin, siinä on samoja elementtejä. Semmoista, että ei kestetä sitä, että on olemassa noita erimielisiä. Ja totta kai eroja on ja Pekka siihen hyvin viittasikin, että ei taistolaisia ei voitu kritisoida niin kuin heitä voidaan nyt, samanlaisia ihmisiä nyt voidaan kritisoida. Et Suomi oli todella niin kuin kuoleman vakavaa, jos joku nimitti sinua äärioikeistolaiseksi ja pystyi löytämään tukea, että vastustaa Neuvostoliittoa. Mm. Mutta silloin myös, sä ehkä muistat vielä, ja mäkin kaivoin tiedot kirjaani, rauhan lait. Yritettiin säätää sekä Vasemmistoliiton että muutkin puolueet siinä jotenkin kiemurtelivat mukana. Käytännössä olisi tämän rauhanliikkeen kaikkien hyväksymän ideologian rauhan puolesta nimissä. Käytännössä kriminalisoitu Neuvostoliiton kritisoiminen. Se oli se tarkoitus. Ja vasta vanha vasemmisto ajoi sitä voimakkaasti.
Ja siinä on hyvin samoja elementtejä kuin tässä nykyisessä vihapuhehysteriassa. Että pyritään niin kuin yksinkertaisesti suitsimaan ja kehystämään yhteiskunnallinen keskustelu, että jos olet tätä mieltä, niin olet äärioikeistolainen. Ja tämä on mun mielestä ihan merkittävä muutos. Ja taas niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että se, että kukaan ei nouse sitä vastustamaan. Että mediassa, jopa niin kuin mun mielestä kokoomus on ollut niin kuin mukana tässä niin kuin vihapuhehysterian lietsomisessa ja valmis vaikkapa niin sanotun maalittamisen kriminalisoimaan ja muuta. Ja se, että siihen niin kuin Neuvostoliiton kritisoimiseen niin kuin tabu oli voimassa 70-luvulla, niin siinä on jonkinlainen ehkä semmoinen trauman periytymä. Tämä vähän psykoanalyysiä noin yhteiskuntaa tuossa kirjassa myös. Että meillä on sellaisia niin uudistuvia traumoja, joihin liittyy suomalaiskansallinen reaktiointitapa, on se, että nyt ollaan hiljaa ja niin kuin vaietaan. Että kun meitä uhkaa yhteiskuntana vaikkapa nyt sitten vihapuhe tai tämmöiset ilmiöt, niin sitten yhteisrintamana vaietaan ja se olisi se ratkaisu. Ja se on se, mikä myös siitä, mistä aloitimme, liberaalidemokraattisesta avoimesta keskustelusta, erottaa erittäin voimakkaasti. Et meillä on semmoinen eksistentiaalisen uhan tuntu leijuu Suomessa, että kaikki on vaarassa. Talvisota ei lopu koskaan Suomesta. Niin, näinkin varmasti. Ja ehkä se, siis ehkä tarkoitat sitä, että tabut muuttavat muotoaan. Niin, ne syntyy ikään kuin uudestaan. Niin, joo. Tai vaihtavat kohdetta. Niin, ja niin kuin tietämättä. Eihän ihmiset tiedä, niin, miksi he ovat jotain mieltä. Vaikka joo, he tietävät, että he ovat perineet sen vanhemmiltaan. Niin kuin ehkä ne nuoret taistolaiset tai taistolaisten lapset, jotka lähtivät vihreisiin varmasti, että ei ainakaan vanhempien virheitä toisteta. Ja sitten yhtäkkiä tehdäänkin identiteettipolitiikkaa, joka tuoksahtaa 70-luvulta kovasti. Niin. Tuo piti vielä sanoa, kun sä sanoit kommunisteista. Anna Kontulasta ja Vasemmistoliiton nuorisoliiton puheenjohtajasta, niin nythän on ihan eri paikka olla kommunisti kuin Neuvostoliiton aikana. Totta kai. Koska silloin, kun sä olit kommunisti, sä ikään kuin sait tukea Neuvostoliitosta. Ei ihan rahaa tuli. No vaikka näinkin. Joo, rahoitettiin sieltä. Totta kai niin kuin oli kommunisteja, mutta nythän voi olla ikään kuin kommunisti ikään kuin puhtaalta pöydältä. Että tota ikään kuin he yrittävät sitä. Aatteellinen niin, kommunisti niin, ikään kuin, jota varmaan Anna Kontula niin yrittää, yrittää tehdä, mutta se ei enää ole kiinni missään niin kuin ulkopolitiikassa. Mm. Joku voisi sanoa, että kyllähän meillä on kommunismin nimeen vannova Kiina edelleen, että se on vaan sen verran kauempana, että se ei koeta ehkä niin uhaksi kuin tuossa naapurimaa. Näin on. Ei ole naapuri. Mikä merkitys teidän arvion mukaan, jos nyt ajattelee sitten tämmöistä suomalaista poliittista kulttuuria, niin on taiteella? Ja sillä, että minkälaista taidetta Suomessa tuotetaan ja miten sitten taidetta rahoitetaan. No ehkä tämä on nyt mun rooteli, kun olen kaunokirjailija niin ammatiltani. Niin totta kai, niin kuin äsken puhuttiin taistolaisista, niin siellähän ne oli kirjailijat niin kuin oikein niin kuin kärkijoukoissa, iso nimi. Ja siitä kirjasta kirjoitankin. Ja se on myös vähän jonkinlainen, tai sanotaan näin, että ensivaikutelma ja tehdasasetus on se, että taide on aina vasemmistolaista ja nykyään erittäin vihertävää. Ja se yhtä aikaa pitää paikkansa, mutta sitten kun tarkemmin katsoo, niin ei välttämättä niinkään. Et kun mä katson vaikka Kirjailijaliiton jäsenluettelua, 800 jäsentä, mä oon ollut Kirjailijaliiton hallituksessa, niin kyllähän siellä niitä niinku uusvasemmistolaisia ja paljon vihreiden kannattajia on. Ihan niin kuin 70-luvulla kirjailijoiden äänekkäin osa oli vähintäänkin taistolaisia tai ensinnäkin yleisdemokraattia nyt vähentää. Mutta sitten kun me katsotaan sit niinku tarkemmin sitä niinku koko kenttää, niin mun vaikutelma on se, että ne on ne äänekkäimmät ja näkyvimmät ehkä. Et sitten on meillä sellaisia niin kuin hiljaisia kulttuurisia pohjavirtauksia, mitä vaikka suomalaiset lukee. Ne ei lue niin kuin kiihkeän punavihreän nuoren runoilijan teoksia, vaan ne lukee vaikka Kaari Utrion teoksia, vaikka Kaari ei ole pitkään aikaa julkaissut enää mitään. Ja ne on usein hyvin, jos se ei nyt epäpoliittinen on vähän hankala sana, mutta ei ainakaan mitään radikaaleja. Ja suuri osa niin kirjailijoista, kun mä sanoin, että useimmissa muissakin taiteissa on sitten kuitenkin ehkä epäpoliittisempia kuin ehkä voi vaikuttaa. Tämä on myös toiveajattelu, mä toivoisin näin. Että se on pikemminkin ne niin kuin yhteiskunnalliset aktivistit ja ennen kaikkea ehkä toimittajat, jotka yrittää nyhtää niin kuin taiteilijoilta poliittisia, usein jyrkkiä, sähäköitä kannanottoja. Ja sen jälkeen meille voi tulla siitä vaikutelma, että kaikki kirjailijat on punavihreitä. Ja toki heissä suuri osa onkin, ei siinä mitään, mutta ei suinkaan kaikki. Tiedän, mitä Pekka on tästä analyysistä mieltä? No tästä ehkä päästään yhteen mun, no en mä nyt sano lempiaiheesta, mutta se mitä mä oon miettinyt kovasti, on tämä
sekä vanhan että uuden median tuottamaa, no sitä voi kutsua negatiivisuusharhaksikin, mutta ylipäänsä se, että ainoastaan poikkeamat tavallisesta on uutisia. Ja tämä, paitsi että tämä on niin kuin mediassa, siellä se ikään kuin pitääkin olla, niin myöskin helposti niin kuin ihmiset niin kuin rupeaa ajattelemaan tällä tavalla, että jos joku asia on voimakkaasti niin kuin esillä, niin sitten se rupeaa olemaan niin kuin vallitseva, vaikka se ei ole. Ja mun mielestä on ihan selvä asia, että me kiinnittää huomiota tällaisiin katastrofeihin uutisissa, epäonnistumisiin, mokiin ja niin edespäin, niistä tulee uutisia. Ja sitten toisaalta taas ääripäihin, niin kuin mitä sä oot tottunut esille, koska nämä on kiinnostavia. Ja tämähän tietysti olen ajatellut niin kuin keittiöpsykologisesti. Kyllä sä nyt oot enemmän kuin keittiöpsykologissa. No, asiasta niin, väitellyt. No näin. Mutta käytin itse ironista puhetapaa. Ja siis viime kädessä se palautuu siihen, että ihminen pyrkii turvallisuuteen. Ja jos joku asia poikkeaa niin kuin tavallisesta, niin se herättää niin kuin tämän, että mitä tapahtuu. Ja sitten siihen kiinnittää huomiota. Ja tästä seuraa helposti tämä, no ehkä niin kuin äärimmäisyysharha. Että niin kuin janan ääripäät herättää huomiota ja nousee otsikoihin ja nousee keskusteluihin. Josta helposti tulee sitten se käsitys, että ne jotenkin edustaa enemmistöä tai vallitsevaa olotilaa, mikä yleensä ei pidä paikkansa. Ja tässä päästään niin kuin palaamaan, suljetaan ympyräkohta, niin palataan keskusteluun siitä niin kuin liberaalista demokratiasta. Mulla on vankassa sellainen käsitys, että suurin osa suomalaiset on liberaalia demokraattia. Ja maltillisia siis yleensä. Maltillisia. Jotka ja pragmaattisia, jotka niin kuin tähtää siihen, että katsotaan, miten tästä selvitään, mutta myöskin siihen useimmilla siihen sisältyy semmoinen niin kuin sallivuus, että kaikenlaista maailmassa on, että olkoon nyt tuommoistakin. Että ei ruveta kuitenkaan, että ihmetellään, että mikä se toikin nyt tuossa on taas, mutta ei ruveta niin kuin, ei ensimmäinen reaktio ole se, että pitäisi jotenkin niin kuin työntää syrjään tai sensuroida sitä, tai estää se. Ja mitä, tämä on taas sarjassamme, että mitä vanhemmaksi elän, mutta sitä enemmän kuin itse olemani lukeutuvani tähän joukkoon, ja sitä enemmän olen havaitsevinani, että suomalaisten enemmistö lukeutuu tähän joukkoon. Ja tästä pääsen siihen, että mä ihmettelen, että miksi ei ole sellaista poliittista suuntausta, joka niin kuin olisi osoitettu tälle ryhmälle, joka on kuitenkin mun käsittääkseni suurin kansanosa. Hieno analyysi, olen lähes kaikesta samaa mieltä. Ja se, että me lajityypillisesti kiinnostutaan ääripäistä ja katastrofeista, isoista ongelmista, on mun mielestä jotain semmoista, mitä vastuullisten toimittajien, tutkijoiden, yhteiskunnallisten keskustelijoiden pitäisi niin kuin vastustaa. Mutta he eivät tee sitä, vaan he usein ruokkivat sitä. Ja sen takia, mitä mä tuossa kirjassa analysoin, ehkä vähän provokatiivistikin sen erilaisia niin kuin vallitsevia ajanhengen hysterioita. Niitä lietsotaan, jos se on edullista omalle asialle, sen sijaan, että niitä pyrittäisiin niin kuin keskustelemaan, että eivät ne ehkä niin jyrkkiä ongelmia olekaan. Ja on niin kuin vihapuhehysteria, mistä jo puhuin. Sitten meillä on ilmastonmuutoshysteria ja sitten on maahanmuuttohysteria. Ja kaikissa näissä niin kuin yhteiskunnallisia isoja muutoksia tekeillä ja luonnonympäristön muutos ilmastonmuutoksen suhteen, mutta mun kokemus näistä kaikista kolmesta on se, että julkinen keskustelu kärjistää, jyrkentää tähän liittyviä niin kuin faktoja ja tekee tilanteesta paljon pahemman. Mun kokemus on se, että on olemassa vihapuhetta ihan usein esimerkiksi ihan naapurimaastamme ohjailtua trollaamista, ohjailtua. Meillä on ilmastonmuutos on vakava ongelma ja maahanmuutto ei ole mikään niin kuin noin vain sujuva ongelma, että kotoudutaan noin vain, vaan se on hyvin haastavaa ja vaikeaa, mutta ne eivät, mikään näistä ei ole niin kuin ongelmallinen asia kuin mediasta ja sosiaalista mediasta seuratessa voisi kuvitella. Ja siinä mielessä taas se liittyy myös siihen, mitä mä puhun ääripäiden samanlaisuudesta, että kansallismielisten maahanmuuttohysteriassa on jotain samaa mielenlaatua kun sitten niin kuin jyrkän linjan ympäristö ihmisten tällaisessa ilmastonmuutoshysteriassa. Sitten kun kuunnellaan asiantuntijoita, vaikka Petteri Taalasta, joka koko elämänsä tutkinut ilmastoa,
niin hän on toistuvasti hyvin turhautunut näihin aktivisteihin, jotka eivät ole tieteentekijöitä. Ja heidän niin kuin jyrkkiin vaatimuksiinsa, mitä nyt ilmastonmuutokseen tulee, eikä kukaan kiistä sitä oikeastaan enää. Ja sitten jos sä oot eri mieltä, niin sä saat sen denialistin leiman helposti tai samalla lailla niin kuin vihapuheen niin kuin liioittelu on shokeraavaa, kun me katsotaan rikostilastoja. Suomalaiset on vähemmän väkivaltaisia ja maltillisempia ja ystävällisempiä toisiaan kohtaan kuin juuri koskaan Suomen historiassa. Ja silti huolimatta, oli aika tässä vähän aika sitten, kun vihapuhetta median mukaan on ihan joka puolella ja se johtaa väkivaltaan ja se ei vaan pidä paikkaansa. Näin. Päätän puheenvuoroni tähän. Pekka, ole eri mieltä. Ehkä tämä liittyy tämmöiseen käytännölliseen ongelmanratkaisuun tai pyrkimiseen siihen, että ongelmat ratkaistaan käytännöllisesti. Mulla on ehkä nyt taas, mä olin 14 vuotta Helsingin apulaiskaupunginjohtaja, jonka tehtävänä on ratkaista erittäin käytännöllisiä ongelmia lähtien. Siis mihin kolmosen ratikkalinja vedetään? Kolmosen ratikkalinjasta ja lumen kuljetuksesta ja jos jalkakäytävässä on reikä ja joku kompastuu siihen, niin se on mun vastuulla ja kaikkea tätä näin. Ja tästä... Ja lumisota. Niin, just näin lumisota. Niin lukemattomia muita asioita, kun mä satun olemaan vastuussa sellaista niin kuin toimialasta, johon kaikki törmäs koko ajan, joka niin. Päivä. Hyvin käytännöllisiä asioita. Ja sitten tuli sulle Twitterissä vaatimus. Joo, näin juuri. Mutta tässä seurassa, siis varmaan tämä liittyy mun persoonallisuuteen ylipäänsäkin, tämä tämmöinen tietynlainen maltillisuus ja käytännöllisyys. Mutta tämä nyt taatusti vahvisti sitä, että mä rupesin olla niin kuin, vähän niin kuin, aika väsynyt tämmöiseen, niin kuin, sanotaan niin kuin ideologisen keskusteluun, kun mun tehtävä oli ratkaista niin kuin asiat käytännössä ja mahdollisimman pian ikään kuin. Niin just, enkä mä ruvennut niin kuin kauhean pitkään miettimään, että mitkähän mahtaa olla tämän asian niin kuin aatteellis-filosofiset ideologiset. Ulottuvuudet. Niin. Että mun piti vaan niin kuin ratkaista se. Ja niin. Tämä oli mulle hyvin niin kuin opettavainen elämänvaihe kyllä ylipäätään, joka tulee niin kuin tulee värittämään mun loppuelämäni ilman muuta. Niin, kun käytännön politiikka on kuitenkin usein hyvin konkreettisten käytännön asioiden ratkaisua. Että semmoinen niin kuin ideologinen puhdasoppisuus ja julistaminen jää kyllä usein, sit alkaa hiljakseen häipyä, kun nuorisopoliitikko ehkä sitten joutuu oikeisiin töihin niin sanotusti. Joo, ja sitten sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että siis yhteiskuntaa, maailmaa parannetaan niin kuin inkrementaalisesti, että niin kuin asia kerrallaan. Että okei, tässä on ongelma, ratkaistaan tämä. Ja sen sijaan taas niin kuin tämmöiselle ideologiselle katsomukselle, joka varmaan on siis nuorille ihmisille tyypillisempää kuin vanhemmille ihmisille, niin jotenkin järjestelmää pitää muuttaa. No ei tätä järjestelmää muuteta enää yhtään miksikään. Mun mielestä meillä on niin kuin paras... Vähiten huono ainakin. No näin. Vähiten huono niin kuin järjestelmä, jonka tulokset ikään kuin puhuvat puolestaan. Enkä mä ole siitä muuttamassa yhtään mihinkään, vaan totta kai niin kuin jokainen. Myöskin, että jos meillä on järjestelmä, joka niin kuin antaa mahdollisimman monelle niin kuin mahdollisuuksia hyvään elämään ja antaa mahdollisuuden yrittää uudestaankin, jos on mokannut, niin siihen sisältyy, tähän kun lisätään niin kuin sananvapaus, niin siitähän saattaa just tulla tämä tilanne, että kun keskustelua käydään ja näkemyksiä esitetään, niin sitten tulee tämä niin kuin ääripäistyminen, ikään kuin tämä ääriharha, että kiinnitetään huomiota näihin niin kuin ääriilmauksiin, jotka saattaa ruveta värittämään sitä niin kuin käsitystä niin kuin yhteiskunnan tilanteesta. Kyllä esimerkiksi Twitter, jossa olet hyvin aktiivinen, niin kyllähän sä siellä sen näet. No kyllä mä siellä sen näen, mutta siitä puheen ollen, niin mulla, siihen nähden, että mulla on niin kuin, varmaan niin kuin Suomen isoimpia niin kuin Twitter-seuraajien määriä, niin mun Twitter-keskustelu on erittäin rauhallista. Totta kai se voi johtua siitä, että mä oon niin nössö, että niin kuin mä en herätä. Niin kuin sä sanot vaan, että jyrkkä ehkä. Äärimmäistä keskustelua. Niin. Jos ajattelee, tai jos pitäisi toivottavana sitä, että mielipiteet jollain tavalla monipuolistuisi Suomessa, tai että olisi enemmän mielipiteiden diversiteettiä, niin onko se mahdollista ilman, että nähtäisi myös sitten jossain määrin niiden ääripäiden vahvistumista? Että kulkeeksi noi asiat sinänsä
käsi kädessä jollain tavalla. Se, että mä, sanotaanko kritisoin, siis kriittisesti tarkastelen ääripäitä, ei tarkoita, että mä jotenkin haluaisin pyyhkäistä ne pois. Mun mielestä mitä erilaisempia mielipiteitä yhteiskunnallisessa keskustelussa on, niin sitä parempi. Se ongelma on pikemminkin se, että sitten syntyy ehkä harha, että koska ne ääripäät ovat niin äänekkäitä, että ne olisi laajalti kannatettuja ajatuksia. Mutta mä en niin kuin missään nimessä ole edes tärähtäneitä Linkolaa sensuroimassa, vaikka hän vaatiikin kansanmurhaa tai vaati aikanaan. Enkä ja suhtaudu muutenkin sananvapauden rajoituksiin äärimmäisen epäluuloisesti. Ja yksi syy tälle on se, että mä sanoisin, että aina kun lähdetään rajoittamaan niitä jyrkkiä äärimmäisiä mielipiteitä, niin se usein kääntyy sitä niin kuin tavoitetta vastaan. Taas tarkoitukset ja keinot. Että sellaiset ajatukset, joita esimerkiksi lainsäädännön rikoslain keinoin vaiennetaan, ja niitä on Suomestakin esimerkkejä, se usein vain johtaa sellaisen ihmisen suosion ja kansansuosion nousuun. Ja se on ehkä yksi painavimpia syitä, miksi mä kannatan erittäin laajaa sananvapautta. Että ihmiset pitää argumentoida kumoon, eikä viedä niitä käräjille. Ja niin kuin sanoin, niin mä en usko, että mitään on niin kuin voitettavissa sillä vaimentamisella, niin kun toki totta kai sananvapauden niin juridisetkin rajat tulee vastaan jossain vaiheessa uhkaaminen ja tämän tyyppiset on selkeitä, mutta yhteiskunnallinen keskustelu on se niin kuin ydinalue, poliittinen sananvapaus, jos meidän pitäisi kyllä vaan sietää sitä, että joillakin on tosi jyrkkiä mielipiteitä tai ainakin heidän puheistaan voi niin tulkita. Kun ihminenhän on tosi monimutkainen olento, ei se, että se joskus sanoo jotain jyrkkää tarkoita, että se on pysyvästi jotenkin olemuksellisesti tätä mieltä koko elämänsä, vaan sen suusta on nyt päässyt tämmöinen ajatus. Nyt veit todellakin niin kuin lauseet suusta, niin koska mä olin just sanomassa, että tähän liittyy semmoinen tietynlainen ihmiskäsitys, että mehän tietysti ajattelemme, kun me olemme niin valistuneita ja viisaita, että me pystytään niin kuin reflektoimaan omaa ajatteluamme ja ikään kuin kyseenalaistamaan peräti niin kuin omia aikaisempia niin kuin näkemyksiä tai nykyisiäkin näkemyksiä ja arvioimaan niitä uudelleen. Mutta helposti ajatellaan, että muut ihmiset eivät pysty. Että noi muuthan on sellaisia, että ne nyt on tätä mieltä. No vahvistusharvan vallassa koko ajan. Niin, me just ei olla. Just näin, mutta onneksi me ei olla. Ja tämä itse asiassa on semmoinen asia, mihin mä oon törmännyt niin kuin pitkän yhteiskunnallisen niin kuin aktiivisuuteni aikana niin koko ajan, että tämä me ja ne. Mehän siis me ollaan huolissaan niistä, koska mehän niin kuin kyllä ollaan, niin kuin käyttäydytään hyviä, niin kuin osataan nämä hommat ja niin edespäin, osataan keskustella ja arvioida omaa käyttäytymistä ja kaikkea tätä näin. Meillä on itsekritiikkiä ja kaikkea tällaista, mutta noilla muilla ei ole. Ja meidän täytyy ikään kuin pystyä jotenkin paimentamaan, pitää niin kuin aisoissa nämä muut. Ja mun mielestä se on niin kuin tragikoominen niin kuin näkemys. Se on hyvin eliteelle tyypillistä ylimielisyyttä ja en yhtään kiistä, että olen monessa mielessä osa eliittiä. Niin, no just näin. Ja mä ainakin kamppailen sitä vastaan koko ajan. Tunnen niin häpeää ja syyllisyyttä siitä. Mutta se on jännä, että miten salakavalla tämä niin kuin elitismi on. Tämä elitismi ei tarkoita sitä, että sit olisi vain jossakin tietyssä, niin kuin, sanoisiko niin kuin yhteiskunnallisessa segmentissä, vaan sitä voi olla niin kuin vähän missä tahansa, missä ikään kuin yhteiskunnallista aktiivisuutta on, niin tämä omanlaisensa elitismi tai ikään kuin muitten, siis me ollaan niin kuin, me niin kuin ymmärretään nämä hommat, mutta noi vaan ei niin kuin taju. Ja tämä on myös sellainen asia, mikä sä et niin kuin ollut innoissa tämmöistä niin kuin historiallisesta perspektiivistä, mutta se on tullut mulle yhä läheisemmäksi, niin tämä on semmoinen asia, mikä on ollut ihmiskunnan tai sivilisaation keskuudessa aina. Ja se on semmoinen asia, mistä kannattaa kyllä niin kuin olla koko ajan tietoinen, ettei lankea tällaiseen itsekritiikittymään niin kuin elitismiin, joka saattaa yllättää niin kuin koskaan hyvänsä. Musta tuntuu, että elitismi on erittäin mielenkiintoinen aihe. Nyt valitettavasti aika loppuu, eli pitää jättää se seuraavaan kertaan. Mutta Jarkko? Seuraava jakso. Joo, seuraava jakso. Sedat selittää, osa 2. Jep. Mutta joo, Jarkko ja Pekka, oikein paljon kiitoksia teille vierailusta. Kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsit jaksosta, pistäkää peukkuu. Tulkaa esimerkiksi Tuban puolelle kommentoimaan, että minkälaisia ajatuksia heräsi. Ja me nähdään ensi jaksossa.